Aloitellaan sitten. Mitä on lääkekannabis? Kannabisradion YouTube-kanavalle tässä nyt kuvataan samalla ja sen takia tämä mikrofoni tässä, että saataisiin sitten ääni hyväksi myös videoon. Meillä on vieraana Aleksi Hupli. Olette Jussi Jylkän kanssa kirjoittanut luvun nimeltä Mitä on lääkekannabis? Ja kirja käsitteli psykedeelejä. Taitaa kirjan nimi olla Palgrave Handbook on Philosophy and Psychoactive Substances or Psychoactive Drugs. Eli tavallaan semmoinen enemmän filosofian käsikirja, jossa käsitellään erinäköisiä psykoaktiiveja, niin psykedeelejä, kannabista kuin sitten muutenkin. En ole itse asiassa täysin katsonut mitä kaikkea muuta se kirja pitää sisällään, mutta meidän kirjoittama luku tosiaan on tämä kysymys, että mitä on lääkekannabis. Ja se on englanninkielinen kirja, mikä on ehkä enemmän akateemisesti suuntautunut. Toivottavasti tulee myös yliopistojen kirjastovalikoimaan sitten tässä piakkoin. Se on tuossa lokakuussa vasta ilmestynyt, että tuo vapaus. Hyvä. Kiitos kun tarkensit tämän. Ehkä lyhyesti vielä, että ollaan kahvilakaupalla Tampereella. Meillä on tämmöinen hyvinvointikauppa ja kahvila tässä Tampereen keskustassa ja täällä tämmöinen keskustelutilaisuus on osa Hamppupellon kanssa järjestettävää Aivot on -iltamia. Siksi täällä nyt ollaan ja tämä nyt sitten päätettiin myös kuvata ja sen takia tämä mikrofoni. Ja Jussi Jylkkä ei päässyt pakottavasta syystä tällä kertaa, laittoi meille terveiset, jotka me kuunnellaan kohta, mutta esitellään nyt vielä sitten Tatu Saarikko, joka onneksi pääsi sitten lyhyellä varoituksella keskustelemaan aiheesta kokemusasiantuntijana paikalla. Kerro vaan Tatu lyhyesti itsestäsi. Joo, kiitos. Ja tosiaan niin asiaa tässä nyt paljon tullut pyöritelty pitkin matkaa ja Aleksin kanssa tullut yhteistyötä tehty ja itse olen lääkekannabispotilas ja olen tehnyt tässä niin kuin monesta suunnasta, että mä mietin kysymystä, että mitä on lääkekannabis ja sitten siihen tulee niin kuin heti monta vastausta, kun näkee tämän niin kuin monesta suunnasta, että jollekin se ei ole mitään, kun me olen niin kuin lääkäreiden kanssa täällä Suomessa, niin se ei tunnu niin kuin olevan sellainen merkityksellinen asia ja sitä lääkekannabista ei välttämättä tunnusteta sellaisena lääkkeenä. Tätä lääkekannabis-sanaakin niin kyseenalaistettu jossain. Sitten taas sitä jouduttu niin kuin miettimään, että onko se sitten kannabislääkkeenä ja tällaisia niin kuin viime koukeroismietintöjä on. Mutta siis siihen on monta vastausta. Pureudutaan vähitellen. En mä osaa itsestäni heti muuta kertoa. Hyvä. Kiitos Tatu. Pureudutaan kohta. Laitetaan Jussin terveiset ensin. Joo, ehkä pieni alustus Jussista. Jussi on sinänsä harvinaislaatuinen mies, että hän on tuplatohtori niin filosofian kuin psykologian alalta, eli on vaihdellut 2 kertaa ja meillä on ollut tässä niin kuin muitakin yhteistyöprojekteja kuin tämä kirjaluku viime vuosien aikana. Ja niistä varmaan kerron tuossa sitten enemmän, mutta hän ei tosiaan päässyt paikalle, mutta lähti tämmöisen alle 10 minuutin äänitervehdyksen ja vähän alustusta tähän aiheeseen, niin laitan sen nyt soimaan. Puhuu. En päässyt nyt paikalle, terveiset täältä Turusta, täällä Jussi Jylkkä puhuu. En päässyt nyt paikalle ikävä kyllä, mutta lähdin tämmöisen äänitervehdyksen. Ilmeisesti teillä olisi määrä keskustella aiheesta, mitä on lääkekannabis. Me kirjoitettiin tästä aiheesta Aleksin kanssa kirjaluku, ja me väitetään oikeastaan, että mitään tällaista lääkekannabista ei ole olemassakaan, tai että ainakaan se ei erottele lääkekäyttäjiä ja viihdekäyttämistä, että käyttääkö jotain virallista lääkekannabista.
mitä tahansa kannabistuotetta voi käyttää lääkinnällisessä tarkoituksessa. Sen ei tarvitse olla mitään tällaista niin virallisesti kasvatettua, sertifioitua tietyn tyylistä kannabista, niin kuin nyt vaikka jotain petrokamia tai sativepsiä, vaan se, mihin tarkoitukseen sitä käytetään, on olennaisinta. Esimerkiksi henkilö voi Yhdysvalloissa käyttää jotain tiettyä lajiketta, kannabislajiketta vaporisoiden vaikkapa kivun hoitoon, ja siellä se on virallisesti hyväksytty lääkekäytöksi. Ja sitten taas Suomessa henkilö voi käyttää täysin samaa kasvilajiketta, täysin samaan tarkoituksiin ja täysin samoilla lopputuloksilla, mutta Suomessa taas sitä ei määriteltäisi lääkekäytöksi virallisesti, ellei se ole lääkärin hyväksymä tai määräämä se kannabistuote. Niin me nyt oikeastaan argumentoidaan sitten, että sillä kannabistyypillä ei niinkään ole väliä sillä, että on sitten lääkekäyttöä vai viihdekäyttöä, vaan se käytön tarkoitusperä on keskeisempi asia. Samaa tuotetta voi käyttää lääkinnälliseen tai viihdetarkoitukseen. Mutta se pelkkä se, että henkilö itse käyttää tiettyyn tarkoitukseen kannabista, ei vielä yksin riitä siihen, että se olisi lääkinnällistä käyttöönsä. On muunlaisia tapauksia, esimerkiksi enkeliterapioita tai reikihoitoja, kaikenlaisia homeopatiaa, kaikenlaisia hoitomuotoja, mitä henkilö voi käyttää lääkinnällisessä tarkoituksessa, mutta se ei tee siitä toiminnasta välttämättä oikeasti lääkinnällistä. Eli kysymys siitä, että onko kannabiksen käyttö lääkinnällistä vai ei, niin se riippuu sen käyttötarkoituksen, eli intention tai motiivin ohella siitä, että no toimiiko se sitten se lääke siihen hoidettuun ongelmaan. Eli me argumentoidaan, että kannabista voi käyttää lääkkeenä tiettyyn indikaatioon vain, jos meillä on perusteita olettaa, että kannabis oikeastikin on tehokas siihen indikaatioon. Ainakin sen kyseisen yksilön kohdalla. Tässä pitää sitten taas erotella, että hyötyykö se yksilö siitä vai että onko yleisellä tasolla, populaatiotasolla evidenssiä siitä hyödyllisyydestä. Ja nämä on kaksi vähän eri asiaa. Vaikka kannabis tehoaisi yleisellä tasolla johonkin, niin sitten ei seuraa, että se toimii yksilön kohdalla. Ja vaikka se toimisi yksilön kohdalla johonkin ongelmaan, niin se ei osoita, että se toimisi yleisellä tasolla. Eli kaksi keskeistä asiaa, kun arvioidaan, että onko kannabiksen käyttö lääkinnällistä vai ei. Tarkoitusperät ja tehokkuus. No sitten mitä tulee tehokkuuteen, niin mun nähdäkseni on aika paljon evidenssiä, että tiettyihin indikaatioihin kannabis on tehokas lääke. Mutta sitten kun mennään yksilötasolle, että joku tietty yksilö käyttää vaikkapa kannabista ADHD-oireiden lievittämiseen tai keskittymiskyvyn parantamiseen, tästä ei ole minkäänlaista yleisen tason evidenssiä, että kannabis olisi tehokasta tällaisessa käytössä. Ja mitäs tässä sitten pitäisi päätellä? Se henkilö itse uskoo, että hän käyttää kannabista lääkinnällisesti siihen ADHD:hen, mutta ei ole olemassa evidenssiä siitä, että kannabis yleisesti olisi hyödyllistä näihin ADHD-oireisiin. Niin onko tämä nyt sitten lääkinnällistä käyttöä vai ei? Niin sitten pitäisi mennä sen niin kuin yksilön kokemusten pohjalta, että saa se yksilö siitä sitten hyötyä vai ei. Tästä johtaa taas mielenkiintoisiin kysymyksiin, että mistä me voidaan tietää, tai mistä yksilö voi tietää, että onko se kannabis hänelle sitten lääkinnällistä vai ei. Tässä on monenlaisia ongelmia, kuten esimerkiksi riippuvuus. Huolimatta kannabiksen monista hyödyllisistä ominaisuuksista on myöskin riippuvuutta aiheuttavaa. Ja sitten on mahdollista, että henkilö, joka ajattelee käyttämässä lääkinnällisesti kannabista, niin hän on myöskin addiktoitunut siihen aineeseen. Ja sitten jos hän on ilman sitä, niin vierotusoireet tulee ja poistuu sitten taas uudella käytöllä, mikä saattaa johtaa illuusion siitä, että se olisi hyödyllistä se aine. Tällainen mahdollisuus on olemassa, en väitä, että se pätee kenenkään tietyn yksilön kohdalla, mutta riski on olemassa. Ja toinen taas sitten on tämä placebo-vaikutus. Henkilö voi kokea hyötyä, mutta sitten vasta-argumentti on aina, että niin miten se onkin vaan pelkkä placebo-vaikutus. Että se vain uskoo, että se auttaa, mutta se ei oikeasti auta. Tämä on hyvin mielenkiintoinen kysymys.
myöskin psykedeelien kohdalla yleisesti tai minkä tahansa aineen kohdalla, tai oikeastaan ei vain aineen, vaan minkä tahansa intervention kohdalla, mikä vaikuttaa psyykkisellä tasolla, kuten psykoaktiiviset aineet, kannabispsykedeelit, mutta myös psykoterapia, joka toimii kokemuksellisella tasolla, niin käytännössä placebo-kontrollointi tällaisten interventioiden tutkimuksissa oikeastaan on mahdollista ollenkaan. Henkilö tietää aina, että saako hän oikeaa psykoterapiaa tai saako hän sitten oikeaa kannabista vai ei. Me ollaan aikaisemmin argumentoitu Aleksin kanssa, että placebo-vaikutus oikeastaan ei ole olennainen tässä yhteydessä. Että jos henkilö kokee hyötyä, niin sitten siitä oikeastikin on hyötyä. Jos se muuttunut tajunnan tila on ikään kuin osoitettu terapeutista vaikutusta, niin kuin kivun kohdalla, että henkilö kokee, että siinä kannabiksen vaikutuksen alaisena toimintakyky on parempi ja kipu ei vaivaa niin paljon tai kipu vähenee ja tällaisia asioita, niin kuka sitten lähtisi sitä kumoamaan sitä henkilön omaa kokemusta. Että sitten lähtökohtaisesti voisi ajatella, että se kannabis on silloin tälle henkilölle tehokas lääke. Mutta edelleen siinä on kuitenkin tämä niin kuin, se on hiukan haasteellista yksilön kohdalla katsoa sitä, niin yksi tapa kontrolloida tätä tehokkuutta omalla kohdallaan tai tarkastaa on se, että pitää sen päiväkirjaa käytöstä ja oireista ja pitää välillä taukoja, pitempiäkin taukoja käytöstä, että mahdolliset vierotusoireet, jos sellaisia on, niin ne ehtii sitten laatumaan ja palaamaan koko systeemi ikään kuin perustasolle. Ja sitten taas jatkaa. Tätä käytetään myöskin tutkimuksissa tällaista menetelmää, tämmöisessä hetkittäisarviointimenetelmässä, missä seurataan yhden ihmisen oireistoa esimerkiksi niin kuin monen päivän ajan, pitkien aikajaksojen ajalta. Ja sitten voidaan aina katsoa, että jos hän käyttää jotain ainetta, niin mikä vaikutus sillä on niihin oireisiin. Niin tällä tavalla pystyy sitten myöskin yksilötasolla kontrolloimaan sitä pystyy katsomaan, että onko se nyt sitten itselle tehokasta vai ei. Mutta joo, lääkekannabista ei ole olemassa, vaan on ainoastaan kannabiksen lääkinnällistä käyttöä, joka on lääkinnällistä, jos henkilöllä on se lääkinnällinen tarkoitusperä, ja jos se on tehokasta tälle ihmiselle niiden oireiden hoidossa. Silloin se on lääkinnällistä. Tulipas nyt sekava sepustus tähän alkuun, mutta toivottavasti Aleksi voi nyt tehdä selvää nyt kaikesta ja saatte hyvän keskustelun siellä aikaiseksi. No viittäkää oikein hauska ilta. Hei hei! Kiitos Jussi. Se oli hyvä pohjustus. Siinä tuli paljon kaikkea. Mulla on tässä kysymyksiä, pureutetaan tässä askel kerrallaan vähän syvemmin. Niin aloitetaan nyt sitten olla, että lääkekannabiksen määritelmä ja käyttöaiheet. Niin miten lääkekannabis määritellään ja miten se eroaa viihdekäytöstä? Tällainen pieni kevyt kysymys tähän heti alkuun. Joo. No tuossa tietysti Jussi toi tätä, että tavallaan se tarkoitusperä on ehkä se yksi asia, mikä sitä jollain tasolla erottaa. Että jos on selvästi lääkinnällinen motivaatio käyttää, niin se on ehkä, tai on enemmän lääkinnällistä, mutta nämä kyllä osittain sitten myös sekoittuu. Esimerkiksi me kerättiin semmoinen reilu 500 vastaajan kyselyaineisto tuossa kesän aikana, ja sielläkin kysyttiin tästä motivaatiosta 4 eri tavalla, että käytätkö kannabista niin sanotusti puhtaan lääkinnällisesti, saatiin tietty määrä vastaan, ja sitten kysyttiin, onko käyttö niin sanotusti puhtaan viihteellistä, saatiin vähän vähemmän, koska kysely oli tavallaan tarkoitettu muutenkin ihmisille, jotka käyttää ainakin osittain lääkinnällisesti. Ja sitten oli osa, jotka sanoivat, että tämä on pääosittain viihteellistä, mutta toisenaan lääkinnällistä. Tämä on pääosin lääkinnällistä, mutta toisenaan viihteellistä. Että tavallaan nämä on siinä mielessä ei välttämättä niin tarkkoja. Että voi olla lääkekäyttäjä, joka joskus tykkää myös tavallaan siitä kannabiksen tuomasta nautinnosta. Mielestäni niin virallisessakin lääketuotteessa on euforia listattuna yhtenä NS-sivuvaikutuksena.
Se ei ole mikään hirveän vakava sivuvaikutus, mutta se on siellä. Eikä tämä nyt ole varsinaisesti kannabikseenkaan liittyvät. Kyllä niin opioidilääkkeitäkin, jos sitä annostusta laittaa vähän isommaksi, mitä lääkäri on määrännyt, niin se menee ehkä sitten osittain viitteen puolelle. Et nämä käsitteet tietysti jossain määrin vähän niin kuin rajaakin sitä keskustelua, että onko se lääkinnällistä vai viihteellistä vai onko se jotain muuta. Kyllä niin kuin viihteellisenkin käytön alla on monta erinäköistä motivaatiota sitten, että joku haluaa vaan rentoutua, joku haluaa päihtyä tai huumaantua, joku haluaa nauttia musiikista jotenkin enemmän tai taiteesta, että sielläkin molempien alle kuitenkin sitten mahtuu myös sitten niin aika iso kirjo erilaista motivaatiota. Mutta sitten niin myöskin se tuote ei välttämättä sitten eroa juurikaan, että onko se sitten tuollainen virallinen lääke, kannabis tai sitten niin sanottu ei-virallinen. Täällä on ihan tämä virallinen Bedrocan tuote, sen kun avaisi ja katsoisi sinne sisälle, niin se, että okei, se on tuotettu tiettyjen standardien mukaisesti, se on laadultaan niin sanotusti tasaista, se tiedetään mikä se on se THC, CBD-pitoisuus. Ja oikein siinä mielessä, ainakin Suomessa voidaan sanoa, että niin siinä mielessä se eroaa, koska me tiedetään tästä tuotteesta ehkä enemmän kuin sitten niin sanotusta laittomilta markkinoilta hommatusta, mutta tavallaan niin se kasvi on sama hyvin pitkälti. Et siinä mielessä se ei välttämättä niin kuitenkaan juuri eroa. Tässä on sitä kokemusasiantuntija, joka voi ehkä kertoa tästä puolesta myös sitten enemmän. Kokemuspuolesta, mitä on lääkekannabis. Niin, ja se oli tosi niin kuin helpottavaa, että kun omakin lääkekäyttö on alkanut silloin, kun ei ole tunnustettu kun kannabiksen väärinkäyttöä, että joskus vuosituhannet molemmin puolin katsonut sitä aikaa. Ja ei silloin ollut määritelmää lääkekannabiksesta. Sitten kun sen tajus, että tämä vaikutus auttaa näihin kipuoireisiin ja sitten sitä osasi, niin kuin just tuossa oli tuo päiväkirja mainittu, niin muistan, että vuonna 2000 ja 2001 on tehnyt niin kuin päiväkirjausta päivittäin ja sitten käynyt lääkäreiden kanssa läpi sitä juttua. Tavallaan se lääkäreiden kanssa käyminen oli aika tyhjän päivästä, mutta se data, mikä mulle kertoo, että musta tulee mun asiantuntija, niin sehän tässä potilaan olemisessa on se kaikkein olennaisin. Että se intentio, mikä tuossa alleviivautuu, niin se, että se viihdekäyttö, niin mitä se on, että mä viihdyn. No, se, että kun tulee tietoiseksi ja läsnä olevaksi ja toimintakyky paranee, niin onhan se tietyllä tavalla viihtymistä paremmin tässä kehossa, mutta kun se auttaa niin kuin normaalin elämän ja se ei niin kuin sekoita päätä tai tee jotain sellaista, mikä häiritsisi jotenkin olemista, niin viihde on myös tämmöinen niin kuin tuontitermi ja recreational use ja sen suomennossa on kömmähtänyt haettu ehkä vähän sellaista, että ei tätä nyt voi niin kuin ihan suoraan suomentaa, että täytyy vähän varoitella kuitenkin tai en mä tiedä mikä siinä juttu polveilee. Aina kun tulee kysymyksiä, on parempi vastailla. Vastasit hyvin, se oli hyvä. Semmoinen tarkentava kysymys tuli mieleen, että lääkekannabispotilaana, niin onko sulla intentio aina sit siinä lääkekäytössä? Vai vaihteleeko se vai onko se niinku, se on vaan lääkettä sulle? Miten sä koet sen intentio? Niin kuin mä tuossa vähän niin kuin kuvailinkin, että se, että kun motiivina on käyttää sen takia, että pystyy toimimaan paremmin, niin mä oon niin kuin kokenut sen niin kuin mä oon lähtenyt tätä selittämään joskus yli 20 vuotta sitten, että tämä niin auttaa mua mun toiminnoissa. Sitten mä oon vaan osoittanut elämässäni, kun mä oon mennyt eteenpäin elämässäni, että näiden lääkäreiden kanssa on tehnyt yhteistyötä. Niin on niin kuin 5. lääkäri siis menossa, tässä on tätä reseptiä kirjoitettu. Sitten huomaa, että itsehän siinä on se asiantuntija aina.
Niin, toi on ihan mielenkiintoinen tuo viihdekäyttöjuttu, koska se on tullut aina sellaisena, niin kuin, että potilaathan ei sitten puhu mistään viihdekäytöstä ja se on oma juttuunsa ja näin. Mutta kuten se on tutkittu, niin menee päällekkäin ja oman kohdalla mun intentioni on se, että olen vaan niin kuin kykyinen toimimaan kaikissa tilanteissa ja lepäämään ja palautumaan. En tiedä mistä se tulee, mutta meillä on ehkä joku vähän semmoinen, että jos lääkitsee itseään, niin siitä ei saa nauttia. Tai semmoinen, että se ei saa, että pitää olla jotenkin lääkkiä, olla katkeraa kalkkia. Tai sillä, että siinä pitää olla. Sanoit sen euforia, niin, se on se taikasana. Ei saa kokea euforiaa, jos lääkitsee itseään. En tiedä mistä se tulee ja toksista. Turtuneeksi saa mennä. Niin, että siellä on kuitenkin kaikenlaisia muita sivuvaikutuksia, jotka on hyväksyttävissä, mutta sitten tämä on jotenkin kiistanalaisempi omalla tavallaan. Siellä on tiettyä jotain pelkoa sitten siitä jostain riippuvuusriskistä, mistä se tulee päin tämmöinen. Mutta tosiaan siinä kyselyaineistossa vertailtiin vähän näitä ryhmiä, jotka käyttää pääasiallisesti lääkinnällisesti ja pääasiallisesti viihteellisesti ja vähän mitkä asiat ennustaa sitä lääkinnällistä käyttöä. Oltiin ehkä siitä enemmän kiinnostuneita, niin tämmöisiä tiettyjä juttuja, että esimerkiksi että se käyttää niin sanotusti oraalisesti, eli syötäviä versus että polttaa tupakan kanssa jointissa, niin se syötävän käyttö ennusti lääkinnällistä käyttöä. Mikä on ymmärrettävää siinä mielessä, että koska tupakan kanssa polttaminen se liittyy erinäköisiä sitten haitallisiakin terveysvaikutuksia. Nämä lääkinnälliset käyttäjät käyttävät useammin kuin viihteelliset käyttäjät, mikä kanssa tavallaan on järkeenkäyvää, että jos se on sairaanhoitoa, niin tavallaan sitten kuitenkin joutuu tekemään, ei välttämättä ihan päivittäin, mutta kuitenkin useammin kuin sitten ehkä viikonloppu viihdekäyttäjä. Sitten myös mikä oli sinänsä mielenkiintoinen, että naissukupuolisuus kanssa ennusti lääkinnällistä käyttöä. Että siinä vähän niin ollaan pohdittu, että minkä takia sitten mahdollisesti naiset saattaa yleensä käyttää nimenomaan lääkinnällisesti kannabista. Joitain tutkimuksia oli, että naiset ovat jotenkin avoimempia erinäköisille muille hoitomuodoille yleisesti, mutta tämä on yksi sellainen arvaus siihen liittyen. Ja myös vanhempi ikä, eli mitä vanhempi oli, niin sitä todennäköisesti käytti lääkinnällistä, mikä kanssa käy järkeen siinä mielessä, että vanhempana kuitenkin alkaa tulla kaikenlaista jomutusta ja kolotusta ja vaivaa, niin tavallaan se kanssa oli sinänsä tuntui niin sanotusti sellainen luonnolliselta, että okei, toi on vähän järkevää. Yksi mikä oli vähän yllättäen, että alhaisempi koulutustaso ennusti myös lääkinnällistä käyttöä. Mistä tämä saattaisi johtua? Yleisesti tietysti, jos katsotaan niin sanotusti vähän alempaa sosioekonomista asemaa, niin se on yleisesti ottaen koettu terveys on yleensä huonompi. Pääsy terveyspalveluihin on yleensä huonompaa. Toisaalta tavalla, kun ei päästä muulla tavalla hoitoon, sitten itse lääkitään itseään kannabiksella. Nämä on vielä julkaisemattomia tuloksia, eli älkää siteeratko tätä nyt ihan sanasta sanaa, että saa nähdä, että saa nämä julkaistua. Tämmöisiä löydöksiä meillä on muun muassa Jussi Yrkkäsinä mukana tässä kyseisessä tutkimuksessa. Että tavallaan on mielenkiintoista tutkia just vähän tätä eroa, mutta siellä oli myös paljon samankaltaisuutta sitten, että ihmiset käytti about saman verran kannabista silloin, kun ne käytti, mikä oli aika pieni. Se oli myös tämmöinen vähän tavallaan riippuvuutta mittaava mittaristo, niin ne oli aika matalalla tasolla molemmissa ryhmissä. Tässä kaikkea muuta siellä oli. Mutta samankaltaisuuksia sitten toki löytyy myös. Joo, täytyy sanoa tuohon mun välihuuteluun, kun sanoin, että turtua saa, niin tarkoitin lähinnä sitä, että se on jännä, että kun kannabis ja vaikka CBD-tuotteet, niin ne että sulla on yleisesti hyvä olo
niiden käytön jälkeen. Et sulla tulee niin kuin hyvä olla, ruoka maistuu ja sä pystyt päästään irti. Ne kivut ei välttämättä hallitse enää, ei se ehkä turruta niitä pois kuin vaikka opiaatit, mutta se ei hallitse sun arkea. Sä pystyt liikkuu, sä oot enemmän läsnä sun kehossa ja saat paremmin unta. Että niin kuin yleisesti, että sulla on yleisesti mukava olo, niin se ei sit niinku, onko se sit, että se ei saa niinku olla lääke silloin, tai että se ei voi olla lääke silloin, jos siitä tulee tämmöinen, että se on vähän hassu. Mutta sitten jos taas opiaatit tai muut, mitkä niinku turruttaa voimakkaasti, niin se on niinku sit ihan ok, vaikka niistä menee paljon enemmän sekaisin sit kuitenkin myös niinku toimintakyvyttömämmäksi. Joo. No, mitkä on yleisimmät sairaudet ja oireet, joiden hoitoon lääkekannabis määrätään Suomessa? Virallista tietoa ei ole näyttääkseni. Kipu nyt on se yleisin ollut monessa muussa maassa, varmaan Suomessakin. Mutta meillä on Suomesta lähinnä ehkä tietoa, paljon niitä on määrätty, niitä reseptejä. Monta lääkäriä niitä on määrätty, mutta tavallaan sitten on viralliset indikaatiot. On varmaan jossain tiedossa, mutta ei mielestäni ole sellainen systemaattisesti katsottu tai ei meillä ole ollut mitään lääkekannabisohjelmaa, missä eli seurattaisiin lääkekannabispotilaita, jotka saa virallisen reseptin ja sitten tiedettäisiin, että mistä on määrätty. Siellä on varmaan monia indikaatioita ja kipu on todennäköisesti se yleisin, mutta ymmärtääkseni virallista tietoa ei ole. En tiedä, onko. Sen kautta. No, ihan vain kivun kautta se pääasiassa ihmisille on niin kuin mahdollisuus ja se väylä niin kuin lääkärille sitä kautta kirjoittaa. Olen mä kuullut jostain muustakin, mutta en mä rupea listaamaan. Ei ole mustaa valkoisella tässä sitä. En kaikesta niin varma, mitä sitten sanoisin. Teknisesti ottaen omassa väitöskirjassa oli aikuisen ADHD-diagnoosin omalla. Ymmärtääkseni mitään lakiteknistä estettä ei ole määrätistä oikeastaan, mihin nähdään, että on tarve. Että jos olisi tavallaan se sairausindikaatio mitä tahansa, jos se on kokeiltu monia, no ainakin muutamia muita hoitomuotoja, lääkinnällisiä tai lääkkeettömiä, niin periaatteessa lääkekannabis olisi yksi vaihtoehto. Teoriassa käytäntö on hieman eri. Tuossa on kuitenkin liskitty jotain, mutta se on sitten Kerro, mihin sä oot saanut reseptin ja miten se on, kerro siitä sun, miten saat sen, tai mitä kautta se tuli, että säkin ilmeisesti joudut käymään muita lääkkeitä. Niin onhan tähän tyypillistä, että ei tätä suositella potilaille. Potilaat itse sitten joutuu kaivamaan sitä tietoa, jolla ne voisi kertoa lääkärille eikä lääkärit siihen oikein tunnu ryhtyvän tiedon puutteestaan johtuen, kun eivät saa sitä tietoa mistään. Mulla on siis krooninen kipuoireyhtymä on lanneselän ja niskan alueella ollut sitten jo 90-luvun lopulta asti diagnoosit ja niihin on kaikenlaisia silloin olevia lääkkeitä hoitoa kokeiltu ja sitten se ohjautui aika pian siinä sitten siihen, että aloin täsmentämään tähän ja sitten jäi kaikki muut pois ja sitten siinä tuli se paasto, tulee ravitsemuksen huomioiminen ja sitten toisaalta sen lääkityksen tauottaminen. Että sitten tulee aika ajoin semmoinen, se jää hetkeksi pois, kun ei just paastamaan ja siitä on saanut sellaista tietoa, mitä lääkäreille edes ole. Sitten mä pystyn siltä pohjalta, mitä hoitokirjauksia kirjoitettu, että paasto kuuluu tämän kaverin vähän ohjelmaan ja sitä ei mulle kukaan mua ohjeista siinä, että se riitaa siinä. Siinä on ehkä se hankaluus, että potilaat on aika pitkälti niitä asiantuntijoita ja sitten se asetelma, että lääkäri olisi oppilaana siinä potilaalle, niin se ei oikein ammattiylpeyteen tunnu mahtuva. Ja sitten toisaalta potilaan kokemus olisi se, mikä pitäisi ottaa vakavasti ja uskoa, ja tällä hetkellä se kyseenalaistetaan aika vahvasti. Ja sitten jos sitä yliopistosairaalassa siellä maailmassa
jotenkin käsitellään, niin se on tullut vastaan ihan tästä, kun on ollut itse mukana vastaanotolla toisen henkilön mukana syöpäosastolle, että siellä niin kuin lääkäri toteaa, että joo, olemme nyt joskus jollekin kyllä kirjoittanut, mutta se oli sitten terminaalivaiheen syöpää. Että se kuppi on tämä, että se on sitten viimeinen vaihtoehto ehkä. Ja siinä käytiin keskustelua, että kun nämä kokemukset, kun potilailla on tästä, niin kun, että mitä näistä hoidoista ja lääkkeistä, mitä mäkin olen joskus saanut, jos niitä on pitkään alettu käyttää, mitä haittavaikutuksia niistä on tullut, niin sitten kompensoida niitä haittavaikutuksia, niin senkin perusteella sitten, että tätä voitaisiin suositella vähän aikaisemmin ja ensimmäisten joukossa välttääkseen niitä vakavia oireita, mitä joka tapauksessa tulee pitkässä käytössä näistä muista lääkkeistä helposti tai todennäköisesti. Siinä on monta tästä asenteellista juttua, että kun ei tähän niin oikein suhtauduta sille, että tämä on mikään lääke. Ja sitten jos potilas puhuu tästä, niin se asetelma on väärä ja että sä voi mua niin opettaa, kun mä en tästä nyt mitään tiedä, niin en mä oikein usko, että laitetaan kipupolille lähete ja sitten on tämä epäkohta meneillään, että täällä on eri kaupunkien välillä. No, aika pitkälti, kun mä en rupea luettelemaan, mutta tässä ollaan nyt Suomen laajuisesti tehty selvitystä ja tilanne on niin sanotusti päällä, että ollaan selvitystä toiselta paikkakunnalta toisen yliopistosairaalaan. Teillä hoidetaan näitä, mutta meillä tulee kipupolit suoraan vastaus, että ei oteta vastaan. Lähetteessä on mainittu lääkekannabis tai kannabiksen lääkekäyttö on ollut potilas, jolla on resepti ollut tai muuten se hoito, niin pääasiassa täällä Etelä-Suomessa ei oteta potilaita vastaan kipupolille, kun se mainitaan lähetteessä ja hoito tyssää siihen. Palautetaan terveydenhuolto ja kokeillaan niitä, mitä on jo joskus kokeiltu, mitkä ei tuottanut tuloksia. Tällaista kehää pyöritetään. Sitten kuitenkin yhdenvertaisuusperiaatteen mukaan siellä toisen paikkakunnan kipupolilla otetaan vastaan ja hoidetaan. Sitten otetaan vastausta lääkärin lähettämään kyselyyn just tämän kuun aikana vielä, että saataisiin tietoa, että miten tämä menee. Täälläkin voitaisiin sitten hoitaa, jos te sielläkin kerran hoidatte. Ja paljon asioita ei. Ja mitä enemmän kysymyksiä, sitä paremmin. Ehkä sen tähän vaan lisään, että vaihtelussakin tuli, että meidän mielestä ei ole sellaista asiaa kuin lääkekannabissa on kannabiksen lääkinnällinen käyttö, mutta se on virallisia myyntiluvallisia tuotteita. Suomessa on Sativex, jota käytetään lähinnä MS-taudin spastisuuden hoitamiseen. Se on yksi harvoista itse asiassa tämmöistä virallisista tuotteista, lääkevalmisteista, jotka on mennyt niin sanotusti kaikkien lääkevalmisteiden vaiheet, jotka lähtee ykkösvaiheesta, eli annetaan niin sanotusti terveille koehenkilöille lääkevalmisteita, katsotaan, että se on turvallinen. Kakkosvaihe, jossa annetaan sitä tietylle potilasryhmälle, katsotaan, että se on turvallinen ja tehokas siihen. Kolmas vaihe, missä annetaan sitä vähän isommalle joukolle, että katsotaan, että se edelleen on tavallaan se tehokkuus. Sitten se kyseinen yritys, joka tämän kaiken niin kuin rahoittanut, hakee sille myyntilupaa, joka sitten joko annetaan tai ei anneta. Että Sativex on tämmöisen brittiläisen GW Pharmaceuticalsin tuote, joka on ollut Suomessa ollut vuodesta 2012. Ja se, että paljon sitä on määrätty, siitäkään ei oikein tietoa. Se on ilmeisesti enemmän Kelan puolelta sitten se tieto kaivettavissa. Ja tässä pari viime vuoden aikana on tullut myös heidän toinen tuote Epidiolex, joka on sitten tämmöisiin lapsuusien epilepsian hoitoihin. Siitäkään ei oikeastaan itselläni tietoa, että onko sitä sitten määrätty. Näissä on ehkä yksi hankaluus siitä, kallis hinta. Noin on kalliita tuommoiset lääketutkimusvaiheet viedä läpi, jolloin se näkyy siinä sitten potilaan hintalapussa. Näihin ei ilmeisesti ole mitään lääkekorvattavuuttakaan ole saatu. Ja sitten nämä Bedrocanin tuotteet, mitä tässä niin näytettiin, on sitten niin sanottuja erityislupavaalisteita. Ja niin täällä kyseisen hollantilaisen yrityksen lehtisessä sanotaan, että tarpeeksi tutkimusnäyttöä on kivun hoitoon, muun muassa MS-taudissa. Sitten on vähän niin kuin pahoinvointia ja ruokahalun lisäämiseksi syöpäpotilailla kuin AIDS-infektio saaneilla. Sitten myös kemoterapiaan liittyvään pahoinvointiin, Touretten syndroomaan, glaukoomaan,
Eli siis näitä on aika paljon näitä erinäköisiä. Sitten täällä on luettelo muistakin, että näissäkin on ollut positiivista näyttöä, mutta se ei välttämättä ole sitten niin vahvaa kuin jossain muissa. Mutta niin tavallaan se indikaatioiden määrä, niin se potentiaalisesti auttaa aika valtavaa. Osittain varmaan johtuen siitä tavalla, että tuossakin kyseisessä kannabiskasvissa, tässä virallisessakin, oikeasti tuossa luetellaan THC, CBD, mutta siellä on hirveän määrä muutakin molekyylejä, jotka vaikuttaa meidän endokannabinoidisysteemiin, mikä on taas ihan oma juttu. En tiedä, mennäänkö siihen tässä vielä, mutta Kerro lyhyesti. Lyhyesti, se on niin. Endokannabinoidisysteemi. Meillä on monia erinäköisiä systeemejä. Meillä on endorfiinisysteemi, meillä on tämmöisiä, moni on varmaan kuullut esimerkiksi dopamiinista ja serotoniinista, mutta esimerkiksi anandamiini tai 2-AG on ehkä vähemmän tunnettuja. Ne on niin sanottuja endokannabinoideja, eli meidän kehon itse tuottamia tämmöisiä hermovälittäjäaineita, jotka sitoutuu meidän kehossa oleviin kannabinoidireseptoreihin. Niitä on ainakin 2 tyyppiä. Kannabinoidi 1-reseptori, kannabinoidi 2-reseptori. Niitä on ympäri meidän kehoa ja elimiä. Ja tämä koko endokannabinoidisysteemi tavallaan pitää tiettyä ruumiin tasapainoa yllä. Sillä on tärkeä rooli niin rentoutumisessa, syömisessä, nukkumisessa, unohtamisessa. Unohtaminen on tärkeää myös. Me ei haluta muistaa ihan kaikkea. Ja sitten oli joku puhutaan Big Fiveista, ei niistä psykologiaan liittyvistä jutuista, vaan eri Big Five. Mutta se on aika semmoinen niin kokonaisvaltainen systeemi, johon pystyy vaikuttaa niin kannabiksella kuin sitten muillakin asioilla. Liikkuminen, syöminen, nukkuminen. Eli itse ehkä niin osittain näkisin, että lääkärit olisi hyvä saada enemmän kiinnostumaan siitä endokannabinoidisysteemistä, jonka kautta ne sitten ehkä saisi paremman käsityksen, että minkä takia tämä sitten saattaisi toimia. Tämä tarkoittaa siis kannabinoidivalmisteet näille kannabissyleille. Kyllä aika moneen kysymykseen, mitä olisi seuraavaksi tullut, vastattiin. Tosiaan jos lääkäri on tämmöinen yliminä ammatti kuitenkin, missä hän on niin kuin auktoriteetti ja jonka se tarvii siihen, niin sitten se, että heillä ei ole tietoa endokannabinoidijärjestelmästä tai sitä käydään niin kuin kuuleman mukaan hyvin pintapuolisesti, nopeasti, lyhyesti yhdellä kurssilla, ei edes niin kuin päiviä käydä koko asiaa. Ja sitten jos on tämmöinen moniulotteinen systeemi, joka siis ylläpitää niin kuin viestiketjua, eri järjestelmien viestiketjua ja tasapainoa niin kuin kehossa ja säätelee monia juttuja ja kannabiksen vaikutukset on moninaiset, niin sitten kun taas länsimaisessa lääketieteessä halutaan, että se antaa sen tietyn vaikutuksen kaikille, täällä on totuttu, että se antaa sen tietyllä annoksella niin sitten ei ole niin kuin ilmeisesti sen takia sitten ei ole niin vakiintunut käyttöön lääkekannabis. Ja sen takia sitten kipupotilaat Suomessakin joutuu käyttämään aika niin kuin opiaattipohjaisia kipulääkkeitä. Tietenkin aluksi niiden tavallisempien ibuprofiinia ja muut niin kuin näiden jälkeen sitten vielä masennuslääkkeitä ja vasta sitten niin kuin säkin olet ilmeisesti joutunut kuitenkin niin kuin käyttämään nämä ja sitten sä oot sanonut, kun puhuit, että sulla on sitten ollut niistä niin kuin haittavaikutuksia, sivuvaikutuksia ja vissi jopa riippuvuuttakin tullut niistä ja niistä olet sitten päässyt lopulta yli ja silti sitten niin kuin lääkärit sysäisi sut uudestaan siihen, kun et ole meinannut saada niin kuin uusittua reseptiä. Niin, onko näinkö niin kuin lääkekannabispotilaitakin on sitten niin kohdeltu, että joutuisi sitten menemään uudestaan niihin vahvempiin, että mukaan lääkekannabikselle ei ole sitä näyttöä? Niin tälleen tässä niin toimi. Mullakin oli sellainen vaihe, että se oli poissa voimasta se resepti ja sitten kun ihan perusterveydenhuollon kautta sitä lähdin tavoittelemaan, niin sitten se niin kuin tavallaan tyssäsi siihen, että mä en tiedä tästä. Ja sitten mä olin esittänyt se niin vakuuttavasti jo siihen, että sitten mä ohjaudun sieltä vaan pois. Vielä tämä kukkamuotoinen valmiste, kun Satilex tuli silloin 2012 ja mä apteekkarien kanssa juttelin silloin ja ne oli silleen, että miksi? Että tämä on testattu jo
Että ne potilaat, jotka käytti kukkaa silloin, niin kuin Petrokan ja MS-potilaat, oli testanneet Sativex ja ne oli todenneet, että kyllä kukka on vaan parempaa. Ja sitten oli tällainen niin kuin, kans, että se haluttiin tänne. Ja sitten siitä on tullut vähän sellainen, että kipupotilaiset ennen kuin ne saa tämän Petrokanin, niin pitäisi sitten testata tätä Sativexiakin, että sitten vasta sen jälkeen tämä Petrokan. Ja nyt kun tuolla oli viimeksi tämä lakivaliokunnan keskustelu tästä laillistamisaloitteesta, niin siellä oli niin THL paikalla, joka kertoi, mitä on lääkekannabis, eli mitä on lääkekannabis, mitä nämä Petrokan on lääkekannabista, THL mukaan lääkekannabis on vain Sativex ja Epidiolex siellä salissa. Eli kipupotilaat ja Petrokan potilaat niin jäi kokonaan sen keskustelun ulkopuolelle. Senkin takia täällä ollaan mainitsemassa. Miten nämä valmisteet eroavat toisistaan? No siis Petrokanin valmisteet on kukkamuotoisia valmisteita ja nämä on synteettisiä, eli jalostettu kasvista, nämä Sativex, eli uutettu kasvista, Sativex ja Epidiolex. Niillä on taas sellainen profiili, että ne ei anna sellaista vastetta kuin mitä just Petrokanin korkean THC-pitoisuuden kukka. Ja sitten kun on tällaiset laimeat tasasuhtaiset THC, CPD ja Epidiolex, sitten taas CPD, voimakas pitoisuus, niin ne on rajalliset valmisteet tarjoamaan sitä vastetta, mitä potilaat saa ja potilaat hyötyy kukasta. Se on jo todettu yli 10 vuotta sitten. Ja nyt tänä päivänä niin kuin ikään kuin tätä vähän näyttää siltä, että vähän niin kuin yritetään siivota, ettei tällaista kukkaa nyt lääkekannabiksena edes pitäisi puhutella. Mikä on sinänsä hyvä, että olette tätä artikkelia pyöritellyt, että se on se kannabis, mitä käytetään lääkkeenä, mistä näitä. Mutta se, että mulla ei ole mitään mielialalääkkeitä, että silloin 2000, 2001 tai 90-luvun lopulla, niin ei silloin ollut tällaista käytäntöä, että mielialalääkkeet. Toki mulla on joku benzodiazepiini tai nukahtamiseen ollut, mutta että sellaista, että käytettäisiin niin kuin jotain nykypäivänä on kuullut, että jotain valmisteita käytetään ihan niin kuin suoraan, että tämä voi auttaa kipuun mielialalääke, niin että mä en ole joutunut kaikkia käyttämään. Ja siinäkin kohtaa, kun mulla tämä oli vähän niin kuin pois voimasta tämä lääkekannabisresepti, niin toki siinä kertailtiin, että mitä on kokeiltu ja käytetty. Kun niistä tulee tällaiset vaikutukset, niin ei kannata palata sitten niihin. Ehkä tuohon, miten Sativex ja Epidiolex eroaa tästä kukkamuotoisesta, että ne on suun kautta nautittavia. Että Sativex on suihkemaa, että se tuonne kielen alle suihkautetaan. Epidiolex on minun mielestä se on enemmän piippamuodossa. Mutta siinä mielessä ehkä ymmärrän, että ne on lääkäreille jossain määrin helpompia, koska siellä on ne kliiniset tutkimusvaiheet käyty läpi. Se on ehkä helpompi annostella tietyssä mielessä kuin sitten tämmöinen kukka, mitä ne ei ole koskaan nähnytkään. Että tavallaan on ehkä valitettavaa asia, että Suomessa ei ole sitten niin hirveästi vaihtoehtoja. Petrokanilla on muutamia näitä kukkamuotoisia tuotteita, jossa sitten on eri THC, CBD-pitoisuuksia, mitä voidaan sitten niin potilaskohtaisesti katsoa, mikä sopii. Mutta että se vaatii myös niin lääkäriltäkin jonkinnäköistä asiantuntemusta aiheesta, että se osaa sitä määrätä. Että niin mikä on se sitten se käyttöannos per päivä, per viikko, per kuukausi, miten sitä käytetään. Tavallaan ymmärrän myös lääkäreiden tavallaan sitä, että ne ei osaa sitä välttämättä määrätä, koska ei ne yleensä näe tämmöisiä tuotteita. Ne on yleensä se tarkat milligrammat, mitä ne pystyy sitten toki ottaa tablettina, mutta kertaa päivässä ja hyvä niin. Et siinä mielessä tietysti olisi hyvä, että olisi myös sitten niin kuin heidän näkökulmastaan tuotteita, jotka sitten olisi heille jotenkin haluampia, mitkä on ehkä öljyt tavallaan. Että jos ne pystyy jollain pipetillä sitten niin kuin, annostelemaan, niin se on ehkä yksi vaihtoehto. Ja ymmärtääkseni jossain apteekissa on sitten näistä Petrokanin tuotteista sitten tavallaan tämmöistä niin kuin vanhan ajan apteekkia, että voidaan niin kuin uuttaa lääkettä sitten potilaille. Ei se niin sellainen niin teknisesti välttämättä hirveän monimutkainen sitten se olisi. Et kun toi kukka tollasenaan, niin sehän on niin kuin jollekin potilaalle lääke juuri sellaisenaan syötynä. Ja on täysin tyytyväinen. Ei ole ikinä tottunut polttamaan mitään eikä hengittelemään mitään
höyryjä ja saa sen vasteen, kun tarvitsee. Sitten on taas potilas, joka tulee manamaan, että nyt se ei dekarboksiloidu, että se pitää kuumentaa, että siitä saadaan ne aktiiviset ainesosat. Ja tämä henkilö mahdollisesti polttaa sitä, tai ainakin vapottaa, että se tulee sitten intensiivisemmin niin kuin ne ainesosat. Eli jos samaa kasvia syö sellaisenaan, tai jos sen kuumentaa kookosöljyyn, tai jos sen vaporisoi tai polttaa, niin siinä on jo niin kuin 4 erilaista tapaa annostella. Ja ei voi potilaatkaan ole oikein kartalla siitä, että miten kaikin eri tavoin se tulisi niin kuin sit tehdä ja valmistella niissä eri menetelmissä. Mutta potilaat itse siihen tutustuu. Ja sitten sitä neuvotellaan, että mikä se on se vaste, mitä siitä saadaan. Että jollain lähdetään liikkeelle jollain tavalla kokeilla, käyttää. Ja potilaat siinä niin itse ohjautuu aika pitkälti. Tämä on niin erilaista sitten se lääkitseminen, mitä tämä nimenomaan tämä sairauksien lääkitsemiskulttuuri, missä ei välttämättä haluta parantaa niitä sairauksia niinkään. Että ihminen itse ottaa vastuuta ja ottaa niin tavallaan vetovastuu siitä omasta hoidostaan. Ja sitten kun tämä aktivoi mun kokemuksessani just sitä, että mä oon se asiantuntija ja sitten kun mä saan tällaisten lääkäriasiantuntijoiden kanssa käydä sitä rakentavasti sitä mun kokemusta, niin sitten se yhtälö toimii. Että se on vaan valitettavaa, että tänä päivänä potilaat joutuu kohtaa sen, että jos puhuu lääkärille lääkekannabiksesta tai kannabiksen lääkekäytöstä, niin siihen suhtaudutaan niin kyseenalaisten ja epäillen. Se on jotenkin tässä ajassa, että mäkin olen 2011 saanut reseptin ja mulla on sitä ennen jo yli 10 vuotta sellaista, että mä en ole kuormittanut terveydenhuoltojärjestelmää, kun mä oon ollut omatoiminen tämän asian kanssa. Ja sitten on mennyt just elämässä eteenpäin. Ja sitten kun näitä malleja muita, kun kävelykeppi ei ole ihmisiltä jäänyt pois, niin ei se tunnu hetkauttavan. Mutta sitten kun sen näkee läheltä ja tajuaa, että jumala ei mitä tapahtuu joillekin. Tosi radikaaleja muutoksia siinä, kun tämä astuu kuvaan. Mutta se, että kaikki asiat tapahtuu, niin se on niin kuin monen asian summa. Että ei se ole automaatio, että tämä nyt on joku ihmelääke, joka parantaa, mutta kun on omia kokemuksia ja on nähnyt monia tapauksia, niin kyllä silleen niin kuin avarasti täytyy suhtautua. Vielä nousee, kun käsitinkö mä oikein, että tässä teidän artikkelissa oli niin kuin tästä, että vähän niin kuin viitaten näihin psykedeellisiin kokemuksiin siinä. Eli just se, mikä aihealue ehkä stigmatisointi kannabista. Tavallaan sitten taas niin tämä psykedeeliterapian puolella tunnetaan kannabis ei klassisena kuin tällaisena substanssina niin kuin siinä kentässä. Ja kyllä mun oma kokemus on sieltä varhaisvuosilta, että kun silloin ei varsinkaan ole ollut tietoa, että se on saattanut olla minkälaatuista tahansa, mitä on, niin on niin tällaiset psykedeelliset kokemukset siihen niin oman toipumiseen, eheytymiseen, voimaantumiseen ja paranemiseen kuuluu. Et siinä on tullut tosiaan sellaista niin kontrastia siihen itsenä olemiseen ja sitä omaa elämää tarkasteltu niin laajemmasta vinkkelistä ja tavallaan niin kuin planetaarisesta vinkkelistä silleen, että siitä on tullut niin näköalaa. Ja myös oman kehoon sellaista, että on niin päässyt niin matkaamaan omassa kehossa tietoisuudella ja tuntemaan niitä kohtia, mitkä siellä on ollut piilossa, pimeänä, kipeänä. Niin, tavallaan tosi tärkeää. Tuohon ehkä vähän taustaksi, tai tavallaan ajatus tuli, meillä oli Jussilla ja hänen opiskelijoilla, ja olin sitten siinä artikkelissa mukana sitten, mikä julkaistiin, niin vertailtiin kipupotilaita, jotka käytti opioideja, ja kipupotilaita, jotka käytti kannabista. Niin yksi meidän löydös oli, että molemmat ryhmät raportoi, että se kivun intensiteetti helpottui samalla tasolla, mutta sitten ne, jotka käytti kannabista, se oli vähän niin kuin holistisemmaksi vaikutukseksi. Siellä oli tiettyjä sitten niin kuin hyvinvointiin liittyviä positiivisia vaikutuksia, mitä opioidin käyttäjät sitten ei raportoinut. Sitten me niin vähän sitäkin kautta kirjan lukua mietittiin, että kun yleensä vähän julkisessa keskustelussa näkee, että se CBD on se lääke, mutta se TH on sitten se viiden molekyyli otettavaa, että voisiko se psykoaktiivisuus, jota se THC tuottaa, niin olla sitten osa sitä
myös sitä niin kuin, tavallaan lääkinnällistä kokemusta, että niin kuin, jos jonkin verran niin kuin, kivun kanssa, että se ei välttämättä niin kuin, opioidin verrattuna täysin leikkaa sitä kipua pois, mutta se saa sieltä tietyt etäisyyden tavallaan. Pystyy niin kuin, toimimaan, vaikka se kipu saattaa kuitenkin jossain määrin vielä olla, mutta se saa siihen tietyn etäisyyden, että se tavallaan se toimintakyky helpottuu sitä kautta. Jos se tuossa sanoi jotain. Varmaan on niin paljon ihmisille erilaisia kokemuksia siitä oman kivun muuttumisesta. Mulla on jäänyt siitä vaan sellainen, niin kuin ehkä sellainen, että se on sulanut. Ja siihen on tullut sellainen, niin kuin, että se niin kuin alkaa lämpenemään, kun mä oon tehnyt ehkä jotain, mä oon saanut jonkun liikkeen tai löytänyt jonkun, että mä löydän sen kohdan jotenkin, niin sitten se hengittäminen sinne tai jonkun liikkeen tekeminen on tehnyt jonkun sellaisen, mitä ei ole vaan mistään muualta voinut saada koettua. Ja sitten se on niin kuin linkittänyt niin kuin koko kehon yhteyteen niin kuin, ja ymmärtää, että oma mieli ja keho on yhtä. Ja näitä kokemuksia tosiaan, kun on puhunut lääkärin silloin 2001, niin on niin kuin, että haluatko sä mennä psykiatrin kanssa juttelemaan? Et se ajatus mulla on koko ajan kulkenut, että keho ja mieli on, me ollaan molempia ja sitten siinä on monenlaisia kerroksia. Miten me täällä systeemissä käsitellään tätä kokonaisuutta, niin siinä on isoa kirjoa ja ihmiset on löytöretkellä itsensä kautta pystyy tavallaan niin kuin tulkkaamaan sen, että mitä tässä ollaan. Jokaisen voi olla oma selityksensä. Itse olen kuullut joskus aikanaan ystävän isältä semmoisen tarinan, että Sveitsissä oli kuulemma laskettelu rinteessä oli niin kuin kaatunut, oli olkapäässä joltain, oli Sveitsissä lääkäri antanut sitten kannabista sille, että se oli rentoutunut ja ne oli saanut sen sitten muljautettua takaisin paikalleen. Ei toki mitään lähdettä ole eikä virallista, mutta tällaisia, että ehkä sitä on voitu niin kuin sit, kun sanoit, että saa niin kuin tavallaan sen, saa sen miten nyt sanoititkin sen, että niin kuin saa sinne lämpöä ja saa siihen niin vähän, pystyy ehkä päästään irti ja saa eri perspektiivejä asioihin. Mutta sitten se on kuitenkin, kun siis nyt jos Sativex ja tämä Epidiolex, ne on niin kuin nestemäisiä puutteita ja sitten Bedrocan on niin kuin yrttiä, siis se on niin kuin kasvimateriaalia. Ja onko mitään muita lääkkeitä, mitkä on niin kuin itse kasvimateriaalia? Osaako se vastata tällaiseen? Että onko se niin kuitenkin siinä mielessä ihmeaine tai ainutlaatuinen aine, että onko muita kasvimateriaaleja apteekin hyllyllä? Tai ei se nyt ole ihan perinteinen apteekin hylly. Sanotaan niin kuin reseptuotteita en tiedä, mutta kyllä niin kun menee apteekkiin, niin on se siis on paljon tavallaan, niin kuin, miksi niitä kutsutaan, reseptivapaita tuotteita, jotka on jonkinnäköisiä ja jonkin kasviin pohjautuvia. Että siis ei se siinä mielessä se ole ennenkuulumatonta, mutta ehkä reseptilääkkeistä ei nyt ole muita mieleen. Niin kuin se on rohdos. Kun se on kasvanut kasviin ja sit se on kuivunut, se on sellaisena, se on rohdosmääritelmä. Se en tiedä itse, että onko millaisia rohdosvalmisteita kaiken kaikkiaan on. Ja se on se perinteinen tavallaan apteekkitavara. Ymmärtääkseni sana drug tulee sanasta drow, mikä siis tavallaan tarkoittaa kuivattua kasvimateriaalia. Tavallaan siis senkin sanan etymologia on jossain tuollaisessa niin rohdospuolella. Ja kuitenkin sitten Bedrocankin on kuitenkin kliiniset tutkimukset ja muut. Että jotain näyttää, heidänkin on täytynyt saada sille, että se on niin kuin, sitä määrätään lääkkeeksi. No. Siis siellä on kliinisiä tutkimuksia, joo. Mielestäni niin ne on ollut mukana 50 eri tutkimuksessa. Esimerkiksi fibromyalgia on yksi, mitä ne on ymmärtääkseni ollut tutkimassa. Mutta se on tavallaan ne, jotka käyttää kaikkia vaiheita läpi per indikaatio. Se on enemmän niin kuin tuotevalmistaja. Siellä ne on saanut 2015 tämmöisen niin kuin GMP-statuksen, eli Good Manufacturing Practices, eli ne on pystyy niin osoittamaan, että se tuote on tasavaltuista, se on
lääketasoista, mikä ei ole siis sinänsä ihan yksinkertainen juttu, varsinkaan niin kasvimateriaalin kanssa. Siinä mielessä se on lääketuottaja, mutta niin. Niin siinähän se niinku ero tuleekin sen lääke- ja kannabiksen väliin. Se on se fasiliteetti, missä sitä tuotetaan sen kaltainen, että pystytään niinku vakioimaan ne olosuhteet ja pitämään standardi. Tai näin mä oon käsittänyt. No, miten lääkekannabisvalmisteiden saatavuus ja hinnoittelu vaikuttaa potilaiden hoitoon? Ei, hyvä kysymys. Kun ensinnäkin niin hintahan on ihan liian kova, koska ei siihen tule mitään tukia. Ja 2017, kun toimeentulotuki siirtyi kunnilta Kelalle, niin sitten on tullut sen jälkeen käytännöksi, että toimeentulotuessa ei oteta lääkekannabismenoja huomioon. Ja onhan se niin, mitä sä kysyit oikeastaan? Niin, se saatavuus ja hinnoittelu, että miten se vaikuttaa. Ja sitten se saatavuus on se toinen asia, että mä sain itse asiassa matkalla just tänne, niin potilas numero 1 puhelun, että tästä pitäisi nyt Petrofanille lähettää kyllä joku kysely, että miten tämä toimitus nyt menee, koska täällä on nyt ollut pitkin tätä vuotta sellaista, että sitä on toimitettu pienellä päivämäärällä, pieniä eriä, ne loppuu kesken. Tälläkin hetkellä toimitus on katkolla apteekissa ja tämä on jotenkin tuntuu sellaisen, että nyt pitäisi kohdistaa katsetta sinne Tamroon, että Tamro on ainoa maahantuoja ja aikanaan se on ollut apteekilla se maahantuonti, että mä voin hinnoitella sitä hiukan omapohjaisesti johtuen omasta maahantuonnista ja sitten kun se on monopolisoitu Tamrolle, niin on tullut tämmöisiä hinnan nousuja ja nyt on sitten tätä toimitushankaluutta ja epäily on se, että Petrofanilla tuotetta riittää, mutta toimituksessa on jotain kummallista häikkää. Tätä ei ole selvitetty, tämä on ihan tänne tullessa saatu. Pitäisi tosiaan semmoista selvittää. Sitten toimitus ja hinta tai saatavuus ja hinta, niin ne on vähän niin kuin perseellään ja ollut vähän niin kuin pitkin matkaa. Et vaikka olisi resepti, niin ei ole mitään takeita, että pystyisi sitä rahoittamaan. Paistoiko ne yksi lääkepotki maksaa? No itse asiassa kun nämäkin on tässä on Petrokan ja Pediol, niin niilläkin on eri hinnat. Se oli jotain, näissä on vielä sellainen ero, että tämä Petrokan on lähempänä 70 € purkki. Eli olisiko se ollut sitten, se on 14 gramman hinnalla. Ja sitten tämä Pediol, missä on sitten tätä CBD:täkin, että siinä pitäisi olla sitä enemmän, niin sen hinta oli muistaakseni se 86 €. Nämä jotenkin sellaisia aika mauttomia, jos miettii, että monet joutuu tosiaan turvautumaan korvaaviin valmisteisiin johtuen just siitä, että ei ole reseptejä saatu uusittua ja sitten, että se vaikka sen saisi, niin sitten sen hinta voi johonkin kohtaan tulla seinä vastaan. Ja nyt kun on tuo saatavuusongelma, niin potilaat joutuu väkisinkin miettimään, että ei siihen voi luottaa. Vaikka olisi se resepti ja raha, niin sitä ei siltikään välttämättä saa. Ja on se sun tilanne potilaana mikä tahansa, niin kulmia on helposti. Ja sitten kun sä sanot tuossa Sveitsin, että lääkärit, niin tätä mä oon kaivannut, että kun mä oon saanut näitä ihmekokemuksia alkuun, että mä saisin oikeasti ymmärrystä mun kokemukselle ja tukea sille jatkumolle siinä hoidossa, mikä olisi just tuollaista reflektioa, ikään kuin vielä akuuttitilanne, mikä kuulostaa ihan tosi hienolta, että osataan nähdä se mahdollisuus. Mutta tämmöisessä hoidon mukana kulkemisessa, niin potilaat on aina kuitenkin yksin sen asiansa kanssa, vaikka olisi se hoitava lääkäri siinä, niin se hoitava lääkärin rooli on kuitenkin vähän kaikkien kohdalla se, että se potilas kertoo, että miten ne jutut on tässä mennyt ja mitä muutoksia mä oon tehnyt ja mitä mä oon siitä huomannut ja miten tämä vaikuttaa. Tuosta hinnasta vielä, että nuo myyntiluvallisesti tuotteet, esimerkiksi Satirex muistaakseni, onko siinä 30 millilitraa, esimerkiksi noin 600 €. Ja laskin, että se litrahinta oli 20 000 €. Eikä välttämättä meidän litrakaupalla. Muistanko mä, että 3 pullon paketti olisi? Muistaakseni, että 1 pullo kuussa? Vai 3 pullon paketti kuussa? Se on aika kova litrahinta.
tapauksessa. Ja Satirexistakin sen verran, kun sitä joskus testasin, niin siihen mennessä olin jo kuullut niiltä, ketkä sitä MS-potilaat oli testannut, että siitä menee kieli tunnottomaksi ja ei siitä saa vastetta. Ja sitten kun siinä on se, että siinä on eri suihkausmäärät ja sitten maksimimäärä oli 12 suihkaisua, niin sitten siinä aika pian huomasi, että ei tästä tule mitään. On suihkut, että sitä sitten huomaa, että on kieli tunnoton, että ei ole kiva syödä. Jos saa siitä yhdestä suihkusta, 2-3 jotain vaikutus, niin se on tosi jees varmaan. Se on hyvä. Kun tulee kovaa hintaa, on ainakin jotkut lääkärit sitten käyttänyt perustella, että turhaan jotain määrätä, koska tämä on nyt kallista, ettei tähän varaa. Ei sitten edes määrätä sitä. Mutta se on tietysti yksi osa, että on hieman hankala potilaan. Niin, onko toikin tarkoituksenmukaista vai sattumaa? Tarkistin, niin Sativex sumuten, niin se on 3 kertaa 10 millilitrasta myydään, niin 621 euroa senttiä. Joo, vielä siitä sveitsilääkärin tarinasta, niin siitä jäi ehkä innoissani kerroin siitä, että siinä oli tosiaan, että se potilas ei ollut, että se oli jännittänyt, se oli ollut niin jännittyneenä eikä pystynyt antaa, että se pisti liikaa vastaan ja lääkärit ei saanut muljautettua, niin sitten hänelle piti antaa kannabista, että hän rentoutua ja sitten se saatiin paikalle. Mutta tiedä sitten, kuinka tosi juttu. Mitkä on lääkärien yleisimmät huolenaiheet tai esteet lääkekannabiksen määräämisessä potilaalle? Vastasitkin, että varmaan just toi hinta on varmaan se maalaisjälki, mitä he lääkäreinä joutuvat siinä tilanteessa kuitenkin tekemään, niin sitten ne ehkä antaa. Mutta mitä sä oot kohdannut? Siis lääkäri saa tietonsa sieltä heidän järjestelmästä niin kuin ne huumevalistuksen tiedot kannabiksesta. Et siinä tulee heti sellaisia ristiriitaisuuksia, että sitä ei ymmärretä lääkkeenä, kun siinä nähdään niitä haittavaikutuksia siinä heidän materiaalissa. Siinä joutuu potilas selittämään sitä. Siellä ei ole semmoista, että sitten kun se katsoo lääkejärjestelmästä, että meiltä löytyy tällainen lääke, mikä tämä lääke on? Siellähän ei paljon haittavaikutuksia ole siinä listauksessa, mitä mä oon sitä joskus saanut lukasta. Niin kannabiksen kohdalla ei ole semmoista listaa kuin jossain muissa lääkkeissä voi olla vaarallisempia. Että on siinä ne varmaan ne riippuvuuden ja sitten jotkut euforian, mutta siellä ei ole semmoisia kuin vaikka sitten jossain opiaidessa tai muissa voi olla kuolemaa tai vakavaa. Niin. Huomasin just, että alkoi suu kuivumaan. Just näin. No siis täällä on listattu side effects, eli sivuvaikutukset. Ja täällä sanotaan, että okei, jollekin voi tulla insomniaa, käyttää sitä myös kattamiseen. Sydän saattaa vähän pamppailla, tietysti vakavampaa, jos ei pamppailisi. Ja toiset other effects are relaxation, rentoutuminen, fits of laughter, saattaa naurattaa, feeling hungry, nälkäinen, heightened sensitivity to the perception of color and music. Enhän se vain ihan hirveän pahoin. Kuulostaa liian hyvin. Lääkäri joutuu miettimään, että onko tämä nyt liian hyviä vaikutuksia sitten. Okei, reaktioaika saattaa olla vähän hitaampaa. Ainakin ensimmäisen tunnin aikana. Tietty senkin yhteys, että ajan ja paikan tai saattaa hieman muuntua siinä. Mutta niin, että siis verrattuna ehkä just moneen muuhun lääkäinen, niin ihan sellainen ihan hirveästi pahoilla. Ja nyt tullaan just tähän refleksit ja reaktioaika ja ne, mitä itsellä on parantunut ja kirkastunut. Jos pullo meinaa kaatua, niin sen saakin kiinni. Tai auto ajaessa, niin se hahmotus on paljon laajempi. Että näkee kaiken liikkeen suhteessa omaan liikkeeseen, pystyy ennakoimaan kuitenkin tässä kognitiiviset asiat, mitkä sieltä lääkärin tiedoista tulee. Ja psykomotoriikka ja kognitio taitaa heikentyä, kun tällaista käytät. Ja sitten on, että mä tässäkin sanotan ihan selkeästi, ja ei mun muisti pätkiä. Jos se pätkisikin, niin jokaisella voi lähimuisti pätkiä joskus. Ja se, että
se on niin kuin, on tietoinen ja läsnä ja niin kuin tämän ansiosta niin kuin yhä enemmän. Niin, siinä kohtaa niin kuin sitä haittavaikutusta ja semmoinen, niin kuin, että ihminen, joka on käyttänyt kannabista ja se käyttää sitä vähän liian voimakasta ja liian ison määrän ja sellaisessa tilanteessa, niin siitä tulee varmaan hirveän liuta kaikenlaisia sellaisia ei-toivottuja tiloja. Jos senkin käyttöhetken olisi pyhitetty siihen, että siihen oikeasti nyt minimoidaan sitten se määrä, että siitä ei varmasti tule mitään ylimääräistä ja näin, että sitten päästään niin kuin tavallaan autenttisempaan kokemukseen siitä, että mitkä ne oikein mahdollisuudet voi olla. Että nämä tulkinnat on varmaan häiriintynyt hirveästi, että annetaan niin kuin liian paljon jollekin apinalle, joskus kun näitä testejä on tehty ja sitten niin kuin sen pohjalta tehdään tulkintoja. Mutta tosi on, että niin kuin tämmöinen monen asian tekeminen niin voi parantua. Niin kuin tarkkuutta vaativien asioiden tekeminen ja suorittaminen voi myös parantua, kun tämä vaikuttaa. Ei todellakaan automaatio siinä, että niin kuin tämmöinen potilas olisi niin kuin heikompi kuntoisena siellä, kun se on tätä lääkettään käyttänyt. Ei. Mutta sitten niin mitkä ne intentiot on ja mikä se on se niin kuin ravitsemustila, väsymystila. Mä olen itse asiassa väsyneenä ollut paljon vaarallisemmissa hetkissä ratissa, kun mä olen niin kuin huomannut, että nyt mä oon todella väsyneen, mä oon pinnistellyt, että ei tapahdu mitään. Mä oon huomannut, että tässä on se todellinen riski. Että tämä on niin kuin ihan niin kuin, ei väsyneenä ratissa. Sehän on ihan syystä kielletty väsyneenä rattiin meneminen. Siitähän voi saada sakot. Onko Petrokan kolmiolääke, saako sen kanssa ajaa? No, nämäkin on näitä, että jos on ajokortti, niin pitäisi varmaan olla hiljaa, että ei viitti sanoa mitään. Tuossa ei ole mitään kolmioa, ei ole ikinä ollutkaan. Ja silloin sanotaan nyt, että 2010-luvulla, kun meitä alkoi lisääntyä, me keskusteltiin keskenään, että hei, mä olen turvallisempi kuski, kun mä otan tämän lääkkeen ja menen rattiin, verrattuna siihen, että jos mä en ota tätä lääkettä, menen sinne rattiin. Ja kun on tullut tilanteita, että poliisit on pysäyttänyt jotain, mua ei ole sellaisessa tilanteessa, mä en joutu sellaiseen tilanteeseen, että potilas pysäytetään ja se on ollut jopa niin, että joo, mä olen lääkekannabispotilas ja mulla on tämä ja niin kuin tavallaan nähdään, että se käyttäminen kuuluu tämän elämään ja se ajaa tätä autoa, mutta siihen ei ole puhuttu. Mutta nykyään siellä Trafin sivuilla on lukenut sen, niin siellä on joku käsittämätön maininta siitä, että 24 tuntiin käytön jälkeen ei saa hyppyä autolla. Ja olet potilaana, niin jos olet päivittäiskäyttäjä, niin lasketaan, että meni 25 tuntia. Sitten pitää sen jälkeen. Todellakin niin kuin, siinä pitäisi tapahtua mun mielestä jotain niin kuin täsmentämistä, että ei noin mielivaltaisesti voi vaan niin kuin laittaa sitä. Ja varsinkin jos on kyse potilasta, niin potilaiden ääni pitäisi saada kuulumia. Potilas tulee turvallisempi kuski siinä kohtaa, kun se käyttää sitä lääkettä, mitä sen kuuluu käyttää. Ja itse osaa arvioida, että jos mä nyt vedän ne vähän liian isot henkoset, jos mä sitä siinä muodossa käytän, niin potilas sitten tajuaa, että mä lähden nyt 5 minuuttiin, 10 minuuttiin tai ehkä varttiin sitten ajamaan. Mä lähden sitten, kun on sopivaa. Ja, niin kuin, mä en tunne ihmisiä, jotka olisivat niin riskikäyttäytyjiä liikenteessä sen takia, että ne käyttää niin kuin lääkettä. Se niin riskikäyttäytyminen tulee sitten kännykän käytöstä tai jostain ihan muusta, mihin se fokus menee siinä ajassa tai ajatuksissa. Sä voit olla muutenkin ajatuksissa. Ihan vielä tasapuolisen nimissä halutaan vielä huomata tämän, että okei, jos olet raskaana, ja tästä ei ole suoranaista näyttöä, mutta ei ole monenkaan lääkäinen kohdalla raskaana. Ehkä kannattaa välttää kuitenkin. Ilmeisesti vielä sellainen sydän jonkinnäköinen riski voi olla. Pitää konsultoida lääkäriin, niin on monessa muussa lääkeaineessa. Ja sitten tämä, että jos on suvussa skitsofrenia, niin on tästä sopiva lääke. Tällä hetkellä on tutkimusta, että CBD voi olla myös antipsykoottinen mahdollinen sellainen. Tässäkin vähän, että se on yksilöllistä. Ja just tämä syy-seurausyhteys, mitä yleensä heitellään, niin se välttämättä just aina niin, että toinen aiheuttaa toista. Mutta tekin täällä mainitaan niin siis polttaminen, että se saattaa tietysti olla. Ei niin lääkinnällinen tapa käyttää ja kaikkea tämmöistä. Mutta haluaisin vielä tässä tuoda rehellisyyden nimissä mainita.
Ja tämä psykoosiasia tulee myös tosi herkästi sen takia, että sä oot pitkään käyttänyt jo. Ja sitten se on niin kuin heti sellainen, että nyt on varmaan psykoosi, kun sä oot pitkään käyttänyt. No, tällainen niin kuin asetelma narratiivissa on, että jos olet pitkään käyttänyt kannabista, niin psykoosiherkkyys on lisääntynyt. Ja sitten sinua arvioidaan niiden kannabislasien kautta, että onko se nyt psykoosissa. Mutta tämä on just sellainen, miten tähänkin pitäisi suhtautua. Että potilaat, jotka käyttää vuodesta, vuosikymmenestä toiseen, tai on ne sitten ihmisiä, vaan jotka käyttää sitä, eikä ymmärrä käyttävänsä välttämättä sitä niin oman hyvinvointinsa, ei tällaisen, mutta kuitenkin. Että se olisi psykoosi se, tämä tila, missä mä nyt olen, tavallaan sen ajattelun mukaan. Kuitenkin näin ole. Kyllähän niin kuin ihmiset, kun ne puolustautuu tämän asiansa kanssa, koska ne ajetaan nurkkaan, niin voi tulla sellaisia reaktioita, että se dialogi tavallaan niin kuin töpsähtelee. Lääkäri on aika herkkä kirjoittelemaan kanssa kaikkea paperein varmaan, jos ihmisillä tulee jotain konflikteja. Mut joo. Ollaan tätäkin käyty jo läpi, mutta miten lääkekannabiksen määrääminen eroaa muiden huumausainelääkkeiden, kuten opioidi- ja amfetamiinijohdannaisten määräämisestä? Nämä opioidit on varmaan suurin osa niitä myyntiluvallisia. Ne ei välttämättä tarvitse sitä erityislupahakemusta, että nämä Bedrocanin tuotteet on erityislupahakemuksellisia. Siis 2008 tuli uusi lääkemääräysasetus, joka periaatteessa mahdollisti, tosiaan sitä varsinaisesti ollut kielletty aikaisemminkaan, eli kaikki nämä YK-sopimuksessa olevat aineet ja tajusteet, jos on hoidollinen tarve, niitä voidaan määrätä. Tähän on siis lähinnä sovellettu kannabiksen kohdalla, mutta niissä YK-sopimuksissa on aika monia muitakin aineita, jotka ymmärtääkseni ainakin teoriassa tämän vuoden 2008 lääkeaineasetuksen myötä olisi myös määrättävissä, jos on hoidollinen tarve. Mikä on sinänsä ihan mielenkiintoinen sinänsä kela, että se on kuitenkin sitten MDMA, psilocybini, LSD, ibogaini. Itse asiassa ibogaini saattaisi olla kiellettyjen aineiden listalla, mutta markkinoilla kiellettyjen aineiden listalla. Se ei ole siellä YK-sopimuksessa. Eli periaatteessa muitakin YK-sopimuksessa listattuja aineita voitaisiin määrätä Suomessa, jos hoidollinen tarve täyttyy ja on lääkäri, joka sen pystyy ja on halukas määräämään. Saadaan lääketasoinen aine jostain ja varmaan se vaatii ihan hyvän semmoisen lääkeseurannan sitten myös. Se, että niinku, onko meillä sitten hyvä systeemi on yleisesti lääkeaineiden seurantaa, koska meillä on vähän sitä terveydenhoitosysteemi on semmoinen, että lääkäreitä saattaa olla monta. Että sitten ehkä katsoo, mitä siellä niin potilastiedossa on, ehkä ei, mutta tavallaan niin kuitenkaan lääkeaineiden kohdalla ei välttämättä ole semmoista riittävän hyvää seurantaa noin yleisesti. Suojataan kyllä tähän. Eli erityisluvallinen, eli kannabis on vaikeampi kuin opioidit tai amfetamiini. Niin kuin, tai siis niitä määrätään helpommin kuin kannabista. Tilastojen mukaan joo. Ja siis näissä erityislupahakemuksissa on se, että ne pitää uusia vuoden jälkeen, kerran vuodessa periaatteessa. Että siellä on sitten se vähän niin kuin... No siis tavallaan ehkä on sillä just sitä seurantaa, että katsotaan sitten, että vähintään vuoden välein lääkäri näkee potilasta ja pitäisi siinä vaiheessa sitten kysyä, että miten menee ja jatketaan. Mutta se on aiheuttanut myös hankaluutta, jos ei sitten löydä sitä lääkäriä, joka on valmis sen erityislupa valmisteen sitten uusimaan. Tästä on ilmeisesti aika paljon kokemuksia. Mitä siihen sanoisi? Tätäkin ollaan tätä seuraavaa kysymystä sivuttu, mutta kysytään nyt vielä uudestaan
tiivistettynä vastauksena, miten lääkärin koulutus ja tietoisuus vaikuttavat lääkekannabiksen määräämiseen ja käyttöön? Miten? No varmaan niin, että ei sitä halua määrätä, jos et oikein tiedä, mistä on kyse. Tämä on tavallaan ihan ymmärrettävää. Tavallaan siis yleensä lääkeaineiden tieto tulee niitä tuottavilta tahoilta. Euroopassahan ei ole siis, että niin potilasmarkkinointi on kielletty, toisin kuin esimerkiksi Yhdysvalloissa, jossa on TV-mainoksia, että niin, ei, olisiko tämä sopiva sinulle, kysy lääkäriltäsi. Että lääkärit saa yleisesti lääketietoutta, no siis lääkärilehdissä on erinäköisiä mainoksia, lääkeyhtiöt järjestää erinäköisiä seminaareja, tapahtumia, joissa sitten kerrotaan meidän tuotteistaan. Tämäkin on siinä mielessä muuttunut, että se yleensä lääkärit saatettiin viedä viikoksi jokin reissulle, keskitettiin ja siellä sitten oli muutamia seminaareja silloin tällaiset tähän selittää. Mutta tavallaan se, että Suomi on niin pieni maa, niin monelle yritykselle on varmaan järkevämpää keskittyä johonkin Saksaan, jossa on 65 miljoonaa ihmistä, että siellä on isommat markkinat kuin sitten niin johonkin pieneen Suomeen, jossa niin se potilasmäärä on verrattuna maihin sitten valitettavasti paljon pienempi. Niin ehkä sen takia ei ole sitten niin jaksettu panostaa sitten tavallaan siihen niin lääkäreiden kouluttamiseen. Millä en tiedä, onko varmaan tutkimuksiakin tehty aiheesta, mutta on sellaisen, jos sulla on niin tietoa lääkkeestä, niin sitä on helpompi määrätä. Tiedät, miten se vaikuttaa. Sulla on selkeät ohjeet. Nämä on englanniksi nämä ohjeet, että miten onko tässä niin suomalaista versiota, koska koskaan ollutkaan sitten. Kyllä se varmasti monella tavalla vaikuttaa. Ja siis lääkärit joutuu aikamoisen määrän tietoa omaksumaan niin opiskeluvaiheessa kuin myöhemmin. Että ymmärrän, että heitä olisi sellainen helppo osoittaa syyttävää sormea koko lääkärikuntaa kohtaan, mutta kyllä me varmaan niin osittain parhaansa yrittää ja monimutkainen maailma heillekin. Mutta miten sen asian saisi korjaantumaan tänne sen suhteen, niin hyvä kysymys. Lisää tietoa tavalla tai toisella. Se kysymys on. Kysymys oli, että miten lääkärin koulutus ja tietoisuus vaikuttaa lääkekannabiksen määräämiseen ja käyttöön? Se vaikuttaa pääasiassa siten, että koska ei tiedetä, niin ei siihen ryhdytä. Sitten on saanut tavata sellaisia lääkäreitä, jotka on ymmärtänyt, että mistä tässä on kyse. Sitten se voi vaihdella. No jos sitäkään ei ole ikinä varsinaisesti kielletty sen lääkekäyttöä, ilmeisesti sittenkään muidenkaan rohtoja. Muutkin rohdot saattaa tässä vielä sitten tulla meidän elinaikana niin kuin lääkinnälliseen käyttöön, niin miten Suomen lainsäädäntö ja viranomaisohjeistukset vaikuttaa lääkekannabiksen määräämiseen ja käyttöön? Näitäkin ollaan sivuttu, mutta kerrotaan nyt vielä, että miten se on. Miten lainsäädäntö ja viranomaisohjeistukset, miten ne on vaikuttanut? Eikö Suomi, ja sitten niin verrattuna just vaikka Saksaan, Tanskaan, että mehän oltiin kuitenkin vissiin mun käsityksen mukaan, me oltiin ensimmäisiä, jotka sitä rupesi määräämään. Ensimmäinen Pohjoismaa. Niin, kerro. No, ensimmäinen Pohjoismaa on ollut Suomi. Minä vuonna? Tämä ensimmäinen potilas on 2006 saanut päätöksen hallinto-oikeus. Oliko se korkein hallinto-oikeus tai Turun hallinto-oikeus kuitenkin. Että kun ensinhän tämän ensimmäisen potilaan lääke, kun se tuli tämän kanssa Hollannista, niin tämä entinen Fimea, siis tämä lääkelaitos silloinen kielsi sen, että ei tällaista huumetta voi, tämä on huume, niin sitten se todettiin, että on lääke eikä huume tämän potilaan kohdalla, että ei näitä perusteita voi kieltää. Tässä on tämmöinen vastakkainasettelu ollut kyllä mun silmissä niin sieltä 2006 alkaen, vaikka sitten 2008, kun sä sanoit, että tuli se virallinen asetus. Joo. Ja sitten 2010-luvulla potilasmäärät ovat lisääntynyt
ja se näyttö on ollut hyvää, potilaat hyötyy, mutta sitten on tapahtunut asioita, että tämä tilanne on mennyt aivan päinvastaiseen suuntaan tällä hetkellä muutaman vuoden ja potilasmäärät on romahtanut. Ja se on kyllä hyvin mielenkiintoista, miksi näin, että kun yleinen narratiivi tuntuu olevan sellainen, että ihmiset, jotka ei ole tekemisistä lääkekannabiksen kanssa, tietävät, että joo, Suomessa on lääkekannabis, on potilaita, jotka saa sen ja he kyllä sitten se hoituu, se jossain siellä jo hoituu. Ja sitten tämä tilanne on se, että tosiaan niinku, tämä on tosi retuperällä, että tässä on niin oikein on mitään mihin nojata, että miten tätä hoitoa toteutetaan tai miten sen piiriin pääsee. Vaikka se on valmisteita, jotka on ikään kuin näitä vähän virallisempia valmisteita, mutta sitten tämä, että mistä potilaat saa niitä hyötyä, niin se sivuutetaan sitten. Niin, siis lainsäädäntö mahdollistaa, viranomaisohjeita ei ole. Siis tavallaan monessa maassa on vähän niin kuin virallisia hoito-ohjeita, että näin määrää tätä tuotetta huomioon nämä seikat. Vähän niin kuin tämmöinen. Sitten tämä on siis Hollannin ministeriön virallinen tämmöinen läpyskä, missä niin on paljon tietoa tästä aiheesta. Tämä on niin tavallaan esimerkki, mikä viranomaisohjeistus voisi olla, mutta mikä meiltä puuttuu. Täällä niin on info, täällä on, että mikä on lääkekannabis, mitkä on ne sivuvaikutukset, miten sitä käytetään, mitkä on ne annostukset, voitko ottaa sitä ulkomaille, terveysvakuutus, lisäinformaatiota. Melko ohut, mutta siis sellainen niin tiivis paketti, mikä he tuottaa. Siis Pedrocanhan on siis tavallaan yritys, jonka Hollannin valtio on tavallaan ulkoistanut tuottamaan lääkekannabista niin Hollannin omiin tarpeisiin kuin sitten yleisemmin Euroopassa. Et en tiedä, voisiko sitten kuitenkin ehkä olla osittain, että Pedrocan, joka on varmaan tässä viime vuosina keskittynyt Saksan markkinoihin, tavallaan se tuotantokapasiteettikin on sitten ollut tietyllä määrin niillä kapasiteetin rajoilla, että sen takia se voi olla. Mutta että monessa maassa kuitenkin on jonkinnäköiset viranomaisohjeet tähän liittyen. Suomessa kuitenkin tästä nyt niin muutaman vuoden päästä tulee 20 vuotta ja edelleen puuttuu. Että tarvitsisi tehdä jotain. Niin, että ollaan menty huonompaan suuntaan. Eli tämä ei ollutkaan Pedrocanin tekemä esitelmä, vaan Hollannin terveysviranomaisen. Ministry of Health, Welfare and Sport. Kyllä. Ja addiction is unlikely with cannabis used as a medicine. Suomessa taidetaan viranomaisten toimesta väittää vähän toisenlaista sitten. Kuvaan. Kerro nyt Tatu vielä, miten se tilanne nyt on sitten lääkekannabispotelaille. Jos me ollaan oltu kuitenkin ensimmäisiä, joilla sitä on Pohjoismaista ollut, ja nyt Tanskassa kuitenkin käsitykseni mukaan viljelläänkin nykyään aika paljon, Saksa on laillistamassa, niin mihin se tilanne on mennyt ja miksi on mennyt sellaiseen huonompaan suuntaan se tilanne Suomessa? Nyt tulee folioonotto helposti päähän, mutta kuitenkin niin mä näen, että tätä ei ole haluttu tänne kauheasti. Ja mulla on siis 5. lääkäri, 2011 ensimmäinen, ja se oli 2015 asti, kun se sai Valviralta varoituksen. Ja käytännössä siinä oli puututtu jonkun potilaan johonkin sellaisen asian, millä sitten maalattiin se. Siinä kohtaa lääkäri totesi, että hän joutuisi tekemään sellaisia linjanvetoja, että hän ei vaan pysty tähän, hän jää eläkkeelle. Lähetti kirjeen, että hän ei voi jatkaa enää potilaille. Se sitten potilas löysi toisen lääkärin, joka sitten lopulta päätyikin tänne valtakunnan uutisiin, joka pääsi sitten kanssa siihen Valviran huomiolistalle ja sai sitten lopulta sen kiellon. Ja sekin tuli silleen vaiheittain 2018 ja lopullinen sinetti 2021. Ja ongelma on ollut se, että potilaat on kasautunut yhdelle lääkärille ja kuitenkin se viesti on ollut se, että siihen ei tarvita erikoislääkäriä, että sen voi yleislääkärikin tehdä. Mutta kun näitä ei ole sit ollut, niin se on sitten kasautunut jollekin ja sitten siinä kohtaa, kun jonkun potilaan tiedoista on löytynyt jotain epäkohtaa, niin silloin on maalattu sitten se koko potilaskunta. Ja sitten
ei ole ihmiset löytänyt uusia lääkäreitä enää 2021 jälkeen. Et siinä kohtaa itsekin joutui siihen pienen taukovaiheeseen. Tunnersin siihen itteni, koska se oli sellainen johdatus mulla. Ja nyt ei ole, en mä tiedä lukumääriä, mutta puhutaan kymmenistä potilaista, kun on ollut satoja potilaita. Ja nyt mä puhun siis nimenomaan tästä Petrokan lääkkeestä, koska se on ollut se kaikkein tehokkain tapa potilaille. Ja nyt se on ollut se alas ajettu puoli tässä lääkekannabiksessa. Mä näen, että se on sama niin kuin häivytetty hoitohistoriaa. Että ihmiset on saanut valtavan hienoja kokemuksia, mutta niitä ei ole koskaan alettu THL tai kenenkään toimesta kartoittamaan, että mitä nämä prosessit pitää sisällään. Niin nyt kun on muutama vuosi mennyt, että ei lääkitykset ole enää voimassa ja terveydenhuollossa, kun nämä potilaat yrittää saada, niin niitä ei saada käyntiin enää kovin helposti. Että vaatii ihan tosi valtavia töitä potilaalta, rumpaa edes takaisin ja silti se niin kuin tuntuu junnaavan vaan paikallaan. Valitukset ei johda mihinkään, ei niin kuin... Niin, siis... mitä niin, siis on niin kuin lääkärit joutunut niin kuin avin huomioiden kohteeksi ja jopa niin, että joku on saanut 3 huomautusta, että ei pitäisi enää pystyä jatkamaan, mutta siltikin vielä. Tosi sellainen niin kuin, aika mauton tilanne, että jotenkin se, että potilaat ei ole kunnolla otettu vakavasti, nyt sitä niin kuin vielä on kiristetty. Ja nyt mä tässä niin kuin äänitoivena niille kaikille sadoille ja tuhansille potilaille, kun ei ole se voimassa enää tai ei ole päässytkään siihen koskaan tai on löytänyt sen jotain kautta ja kokee, että tämä olisi mun lääke. Niin tässä on niin kuin, ei mulla oikeastaan, sen takia mä oon tässä. Ei mua niin kuin se kiinnostaa, että mulla on resepti itsellä muuta kuin se, että mä voin nyt niin kuin hyödyntää sen tämän kaltaisen tilanteeseen. Että on auktoriteettia puhua, koska ihmiset, joita resepti ei ole enää voimassa, niin mä oon huomannut senkin, että niillä ei ole auktoriteettia puhua siitä lääkekannabiksesta enää, kun se ei ole enää voimassa. Ai, sulla ei ole enää voimassa, miksei sulla ole voimassa, se lääkäri menetti lupansa. Aha, se on syystäkin varmaan menettänyt ja syystäkään sulla sitä ei enää ole. Automaattipäätelmä. Tämä on, niinku, on tosi järkyttävää, niinku, että tämä on niin salakavalaa, mitä ei niinku edes ymmärretä, kun narratiivi ohjaa paljon. Sitten samaan aikaan sumutetaan sitä, että joo, että on täällä se lääkekannabis. Täällä on jo kauan ollut, tiedetään. Mä katsoin Akuutin 2017 vuodelta, missä on niin lääkekannabisasia. Ja siellä on niin 2014 väestökysely perattu, että 60% kansasta on, niin kuin, että lääkekannabis on niin jees. Jos on silloin 10 vuotta sitten ollut se, niin kyllähän se on niin tullut niin paljon yleisemmäksi ymmärrykseksi, että sitä maailmalla tapahtuu, Saksassa tapahtuu asiat ja muuten lähempänä. Tanskan tuotanto lisääntynyt sen jälkeen alkanut, niin kyllähän se niin kuin ymmärretään, mutta sitten minne se niin kuin jää se piiloon, se ymmärrys ja ääni siitä ymmärryksestä, kun potilaat on ainoat, jotka yrittää kammeta sitä, että eikö meitä oteta tosissaan vai onko tässä totta, että tätä ei noterata ja kokemusta. Täällä pitäisi olla monta potilasta nyt mukana, joita voisi kierrättää. Että niin hurjia tarinoita, että alkaa itkettää. Niin, se on just se, että lainsäädännöllisesti tässä ei pitäisi olla mitään ongelmaa. Se ongelma on just, jos saadaan muualla. Vasemmistoliiton kansanedustaja Veronika Honkasalo 2022 teki kirjallisen kysymyksen tästä. Yritti vähän tuoda sitä sinne eduskunnan puolesta keskustelua. Siinä on just tavallaan, kun ei sitä lainsäädännöllä tavallaan korjata tätä tilannetta. Se vaatisi sitten niin jotain muuta, että se asia korjautuisi potilaiden kohdalla. Mikä se on, niin sitä varmaan monet yrittää tällä hetkellä pääkkäällä. Niin, mutta varmaan se on varmaan se, mitä mulle se virkamies ei suoraan sanonut sieltä sosiaali- ja terveysministeriöstä, joka on todennut ehkä tähän CPD liittyen enemmän, että
Joo, kyllä me tiedetään, että se on ihan hyvä juttu varmaan, mutta ei me haluta niitä markkinoita tänne. Niin tämä asenne mun mielestä on niinku läpileikkauksena tätä koko kasvia katsoen ja koko tätä, jos mä katson Finolan lähtötilanne 95 vuodelta, niin me niitetään toi pelto, me ei haluta tätä tänne. Ja tavallaan niin kuin miten tämä koko kasvi ja sitten ollaan nyt lääkekannabisaiheessa, mikä on kuitenkin osa tätä koko hamppukasvia ja se koko stigma, mikä siinä on vellonut ja tavallaan pitänyt sen pannassa tai semmoisena epämääräisenä möykkynä, johon sitten aina on tässä tartuttu parhaamme mukaan, että saataisiin tätä käsittelyä ja nostettua vähän uuteen valoon, koska tähän liittyy muutakin. Ja polvet. Niin, kyllä se vaikuttaa, että ei se niinku, vaikka lääkäreitä kuinka koulutettaisiin ja seminaareja pidettäisiin, niin ei se lääkäreistä ole. Että kyllä se on se Valvira, kyllä se on ne viranomaiset. Kun lääkärit pelkää sit sen oman ammattinsa puolesta ja lupiensa puolesta sen takia, niin kyllä se tarvitsisi olla, että jos vaikka Valio tai joku iso toimija tai Taumro itse oikeasti haluaisi, niin ne voisi vaikuttaa siihen asiaan ja saada ne viranomaiset tajuun, mutta ei ne viranomaiset, ei ne niin kuin pienempään kuuntele. Verrataan nyt vaikka sitten CBD-elintarvikkeet aikanaan, niin Ruokavirasto hamppualan yrittäjiä, että jos se olisi vaikka ollut siinä Valion tuote se CBD-öljy, niin Ruokaviraston tädit olisi sieltä kysynyt Valiolta, että no miten me toimitaan tämän asian kanssa. Ne olisi tuonut sen keskusteluyhteyden sinne ja halunnut jutella, niin sitten taas nyt se tilanne on ollut se, että nyt vaan kielletään ja niin kuin ei minkäänlaista niin keskustelua, että ei kuunnella sitä niin kuin toimijoita siinä asiassa lainkaan, vaan kyllä se on niin kuin Valviran päässä se juttu ja se pitäisi niin sitten isommassa mittakaavassa ne asenteet siellä muuttua. Sano sä. Lähinnä ehkä se, että nämä viranomaiset on varmaan niin siis sen saman tavallaan 70-luvulta lähtevän tietyn huumesodan narratiivin kanssa kuuluu ja se vaikuttaa heidän ajatteluun. Että siitä on varmaan vaikea sitten kanssa irtaantua. Että se on potilaan näkökulmasta melkein elämän ja kuoleman kysymys. Että niin vaikea just sellainen, että löytää ymmärrystä tämmöisiä niin vähän kasvottomiakin viranomaisia kohtaan. Mutta minusta tuntuu, että niin niillekin, että jos tavallaan pääsisi sellainen keskustelemaan, kohtaamaan ja tuomaan sitä niin asiaa, niin sekin sitten saattaisi tapahtua sitä muutosta toivottavasti. Niin, että Fimean on tämä lähtökohtainen asetelma, että ei me tällaista lääkettä, ei tämä mikään lääke tällaiselle potilaalle. Ja sitten ensimmäinen potilas kuitenkin sai sen lääkkeensä. Ja sitten tietysti Fimealta on tullut paljon muuta sen jälkeen, että on apteekkeihin kohdistunut sellaisia yllätystarkastuksia ja monen 1000 euron hintaisia ja semmoista niin kuin pientä kiusantekoa ja hankaloittamista sitten sinne suuntaan. Mutta sitten tuli tämä Kelan toimeentulotuen niin tämä kuvio, että lääkekannabista ei enää oteta huomioon. Ja sitten on vielä Valviran tämä lääkäreihin puuttumismeininki toistuva. Ja useisiin lääkäreihin, ei pelkästään siihen yhteen, joka uutisissa oli, että samaan aikaan muitakin sai kyllä tähän samaan aiheeseen liittyen. Sitten kun mä katson vielä tätä sosiaali- ja terveysministeriön tätä, että ei me nyt haluta niitä markkinoita tänne. Ja nyt tämä THL vielä, että joo, että meillä on täällä kyllä lääkekannabis, että se on tämä Sativex ja sitten on tämä Epidiolex ja bla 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 ja siinä se. Joo, kyllä. Niin näkee niin monessa instanssissa, että tulee se foliohattu päähän just, että no, ei tässä nyt mitään salaliittoteoriaa sentään tätä kasvia tai varsinkaan tätä lääkekannabista vastaan. Miksei näitä potilaita ole yhtään enempää tällä hetkellä, minkä takia niitä on vaan vähentynyt ja minkä takia ei vaan
missään oteta koppia, että näitä potilaita on ollut täällä, kaikki tietää, niistä on uutisoitu, nyt vaan hyssytellen annetaan painua vähän unholaan. Mutta ei se varmaan niin mene kuitenkaan. Instanssit on nyt tiedossa, että samaan pöytään vaan keskustelemaan lisää jatkoksi. No, tulevaisuuden näkymiä sitten ja vähän tutkimuksista, niin miten lääkekannabiksen käyttöä voitaisiin kehittää ja laajentaa Suomessa tulevaisuudessa? Niin. No itse tällä hetkellä ehkä keskityn enemmän tavallaan siihen ei-viralliseen lääkekannabiskäyttöön kartoittamiseen, koska sitä ei ole juuri tehty. Ja just tavallaan, että se voi olla sitä lääkinnällistä käyttöä, vaikka se virallinen tuote olekaan. Että tällä hetkellä edelleen on kiinnostunut ja keräilen tämmöisiä laadullisia haastatteluja ihmiset, joilla on kokemusta ei-lääkelaatuisen kannabiksen lääkinnällistä käytöstä. Eli jos se on asia, mikä kiinnostaa ja haluaa osallistua, niin voi laittaa viestiä aleksi.huplia.tumi.fi, eli Tampereen yliopistolla. Teen tällä hetkellä vielä Suomen kulttuurirahaston apurahan tyyli tämmöistä kyselyaineistoa edelleen, jatketaan analyysiä ja keskitytään enemmän sitten siihen lääkinnälliseen käyttöön. Yrittäisi vähän kartoittaa myös sitä, että mikä on ollut, no tavallaan, että mikä on ollut se, mikä on auttanut, mutta myös mikä sitten tavallaan, mikä on ollut haaste esimerkiksi lääkärin kanssa kohtaamisessa ja tämmöistä. Tuohon nyt keskityn. Yritän sitten kanssa ehkä pikkuhiljaa siirtyä enemmän sen lääkinnällisen käytön puoleen. Ja esimerkiksi alkoholiongelman hoito on ehkä semmoinen, mihin haluaisin keskittyä, koska sitä ei ole ollut koordinoimassa siihen liittyvää kliinistä tutkimusta psilosybinin terapian kohdalla. Ja CBD on varsinkin tällä hetkellä varsin tutkittu tuossa kyseisessä ongelmassa. Jonkin verran on keskustelua, että korvaako kannabis sitten alkoholia jollain. Se sitäkin tekee, varsinkin jos se on käytetty lääkinnällistä. Mutta CBD:llä on niin paljon erinäköisiä ominaisuuksia. Yksi voi olla, että se tavallaan voi auttaa niin sanotusti sitten alkoholikäyttöön liittyvien vierotusoireiden hoidossa. Ja myös sitten sillä on paljon positiivisia ominaisuuksia meidän maksan toiminnan ja aivotoiminnan monen muun kohdalla. Niin ehkä sinne päin tälleen niin kuin henkilökohtaisessa tutkimuspolulla haluaisin pikkuhiljaa siirtyä tästä niin ei-lääkelaatuisesta sitten ehkä jopa sinne lääkelaatuisen puolelle. Se tapahtuu sitten niin yliopistokontekstissa, vai pitääkö sitten niin oikeastaan houkutella näitä erinäköisiä yritystoimijoita sitten niin katsomaan ja näkemään, että Suomeen kannattaisi jollakin lailla satsata sitten. Että tavallaan se voisi ehkä olla sitten jotenkin nopeampi tapa myös sitten saada jonkinnäköistä muutosta aikaan. Sano vielä jotain tulevaisuudesta. Niin, tulevaisuuden, että miten voitaisiin kehittää ja laajentaa lääkekannabiksen käyttöä Suomessa? No, tietenkin se, että tämä potilaiden ääni pitäisi ymmärtää ottaa vakavasti. Ja sitten kun tämä tilanne on mennyt tähän, niin ettei se nyt jäisi sille tolalle, että potilaathan on joutunut ottamaan enemmän itse vastuuta sitten tämän lääkityksensä jatkamisesta. Ja sitten se tapahtuu keinolla millä hyvänsä. Ja sitä tehdään itse tai hankitaan sitä sitten jotain tuttuja tai tuntemattomia reittejä pitkin tai touhutaan yhdessä saadakseen sitä. Tämän kaltainen tavallaan vaihe on tullut tässä vastaan, että näitä reseptejä ei enää uusittu, niin tämän kaltainen käytäntö on lisääntynyt ja jotta se ei jäisi tulevaisuudeksi, niin tämä tietysti voisi saada sellaisia muotoja, että tätä osaamista hyödynnetään. Vihjasitkin.
siihen, että koska täällä on selvät markkinat, vaikkei niitä tänne niin halutakaan, niin koska jossain vaiheessa ne markkinat kuitenkin lyö sen rajan ylitteen, että sitä on täällä pakko jotain muutoksia tehdä. Ja siinä on sitten tulevaisuutta varmaan monenlaista. Toivottavasti hyviä juttuja. Niin, haluttiin sitä markkinoilla tai ei, niin kyllähän se täällä on ollut pitkään ja on ja kasvaa. Kyllähän se niin kuin laiton kasvattaminen ja käyttö kasvaa koko ajan suurissa määrin. Että se on vähän niin kuin jotenkin naivia ja jopa typerää ajatella, että sitä voitaisiin olla, tai ei ne sitä yritä varmasti tietoisesti niin kuin estää sitä markkinaa ehkä, mutta ne ei taju, mitä ne, niin kuin, että eihän ne tuosta hyödy mitään. Et potilaat jää heitteille ja valtio, koko niin kuin Suomi jää heitteille siinä hyvinvoinnin, että mitä niin kuin verotuloja siitä voisi tulla ja miten paljon ihmiset voisi voida paremmin, kun sitä saisi laillisesti ja se olisi turvallisempaa ja miten oikeasti sen väärinkäyttö ja lasten käyttö vähenisi, kun se olisi laillisempaa tai kun edes lääkekannabiksen käyttökin olisi niin kuin helpompaa potilaille, niin ne kaikki vähentäisi niitä sitten myös kyllä. Kerro. Jotenkin tähän laillisuus-sanaan lipsahdit, niin tietenkin se laillistamiskysymys aina nousee tällaisessakin. Ja sitten tullaan siihen, että lääkekannabis on jo laillista. Ja sitten tämä niin potilaan argumentointi tämmöisen kannabiksen laillistamisen puolesta on vähän niin ontunut siinä, että mihin täytyisi laillistaa, kun se on jo laillista. Mutta kyllähän nämä niin olosuhteet on nyt sitten sellaiset, että vaikka lääkekannabis on niin sanotusti laillista, niin se on tietynlainen niin semmoinen vitsi, että lääkekannabis on laillista. Se että se niin kannabiksen laillistuminen todellisuudessa antaisi niin resurssit toteuttaa tätä asiaa niin, että potilaat saa sen parhaan hyödyn. Et siinä mielessä niin tietysti tulevaisuutena toivoo sen kaltaista liikehdintää, että tämä narratiivi nyt muuttuisi. Tuli vaan mieleen niin argumentti kannabiksen laillistamisen puolesta, jos se laillistetaan niin lääkekannabiksen kohdalla, niin sitten kellä ei enää pääsyä siihen. Että se olisi niin tavallaan, että viranomaisten kannattaisi nimenomaan laillistaa, niin sitten tavallaan käyttömäärät lähtee laskuun niin lääkekannabiksen kohdalla. Tämä on se argumentti, mikä heille esittää. Ja ehkä vakavissa siis se, että se laillistaminen tai laillinen sääntely on nimenomaan sellaista niin kontrollin ottamista. Sitähän se on enemmän. Nyt se on tavallaan, että ei se ole kontrollissa. Kenenkään kontrollissa, vaan se olisi nimenomaan, että sillä olisi sitten se olisi turvallisempaa, siellä on laatu, valvontaa, siellä on ikärajoja ja siellä on kaikkea tämmöistä, mikä tällä hetkellä puuttuu. Niin se on myös tietysti se argumentti sitten sen laillisen säätelyn puolesta. Ja tietysti on hienoa, että on tässä kuitenkin viime vuosina on tapahtunut kehitystä, että on tämmöisiä kahvilakauppoja, jossa voidaan käydä keskustelua, on tuotteita, joissa on hamppua, CBDtä. Näitä on kuitenkin ilmestynyt tässä viime vuosina niin ainakin isoihin kaupunkeihin, että sitten normalisoi sitä asiaa hieman, mikä tietysti jossain pienessä ei se saa normalisoida, mutta se on kuitenkin asia, mikä on ollut jo pitkään tavallaan ihmiskunnan käytössä, että tavallaan se, että se on näin kielletty, se on se epänormaali. Voisi tähän loppuun vielä kiinnostaa sitten teidän luvussa siinä kirjassa muutama asia, että mikä fiilis sulla on nyt jälkikäteen sen niin kuin synnystä ja miksi ne oliko siihen tietty syy, miksi ne halusi suomalaiset siihen kirjoittaa? Mistä te päädyitte siihen kirjoittamaan sen luvun? Oikein unohdin koko kirjaluvun, mitä tänne tultiin vähän puhumaan. En ole ihan varma itse asiassa, miten se on mennyt. Jussi se olisiko siellä ollut sitten, niin, että etsitään kirjoittajia ja Jussi on niin kuin, sinne ottanut yhteyttä ja sanonut, että tämä on vähän se teema. Sitten pyysi minut siihen mukaan. Ja se niin kuin kysymys, mitä on lääkekannabis, voi vaikuttaa tavallaan tosi yksinkertaiselta, mutta sitten niin, kun se alkaa penkomaan, niin tajuaa, että niin, ei se ole yksinkertainen se vastaus ainakaan. Siellä on just niin paljon erinäköistä nyanssia, että niin, mikä se
tuote on, mikä se tarkoitusperäisen tuotteen käyttämiseen on. Kaikkea tämmöistä. Se oli nämä kirjoitusprosessit on yleensä pitkiä ja sellainen niin siinä palveluinti kaikenlaista. Ja tietysti olisi kiva, että se olisi myös sitten luettavissa jossain vaiheessa, että sitä jonkinnäköinen PDF saadaan jossain vaiheessa jakoon, mutta itselläkään sitä fyysistä kirjaa on vielä edes ollut käsissä, niin siellä on paljon muitakin luvia, jotka on varmaan kiinnostavia. Mutta hienoa, että päästiin kuitenkin tuommoiseen teokseen mukaan. On siellä muutenkin suomalaisia sitten psykedeeliin liittyen kirjoittanut. Mutta olisi kiva saada se kirja käsillä se itsekin joku päivä. Vielä tuli tulevaisuudesta mieleen sen verran, että tämän hetken työ, mitä tehdään, niin potilasaktivismi toteutuu Suomen Kannabisyhdistyksen potilasnyrkissä. Ja siellä itsekin olen tässä koko vuoden aktiivisena ollut, että se ei oikeastaan ulospäin näkynyt just sen takia, että tässä ollaan vasta raamiteltu sitä, että miten tässä voidaan palvella tätä potilaskuntaa, koska ei kauheasti ole keinoja ja tässä on työn alla sitten prosessit, että pääsisi sitten viestimään ulospäinkin vielä paremmin, mutta nyt tuli ainakin jotain tietoa sitten, että tällaista aktivismia tapahtuu kyllä. Ja tosiaan SKYyn puitteissa. Nyt sitten meillä on oikeastaan semmoinen ihan hyvä pääoma tätä potilastietoa, että se on puheenjohtaja Kauhamaa potilaana kanssa on ja tosiaan tuo Lapin yliopistolehtorina niin on sellaisia hyviä voimavaroja meillä kyllä, vaikka tosi vaikea tämä tilanne onkin. Siinä mielessä, että tämänkin tiedon tämän hetken tilanteen osalta niin kanavoituminen tällä tavalla niin on tärkeää. Kiitos tästä mahdollisuudesta. Kiitos, teidän kanssa kyllä juttelisi vaikka kuinka pitkään ja voisi polvella vaikka mihin aiheisiin, mutta haluatko vielä kertoa, että miten teidän potilasjärjestöjä voi tukea, mistä teidät löytää ja miten saada lisätietoa lääkekannabispotilaiden asioista? No tosiaan meillä ei ole sellaista potilaskanavaa tällä hetkellä näkyvillä, että varmaan yksittäisiä kanavia somessakin on, mutta nyt tämän SKYyn puitteissa niin sitten raamitellaan ja tosiaan niin yhteydenottoja voi tehdä tosiaan siihen yhdistykseen päin ja jäseneksi liittymään. Sitten pystyy tähän tietysti myös vaikuttamaan. Se sitten vastaa. Oliko se mikä Sky? Suomen Kannabisyhdistys.org, jos mä oikein muistan, vai täytyisi jonkun muun sanoa. Onko se .com? Laitetaan se tuonne. Sivut on uudistumassa siinä koko ajan. Okei, no niin. Sinne vaan viesti. Joo. Ja somesta sitten Instagramin puolelta löytää aina. No niin, laitetaan ne jakoon. Kiitos ja onneksi olkoon kirjan luvusta. Ja tykätkää, kommentoikaa, jakakaa videoa ja tulkaa kahvilakaupalle nauttimaan hampputeetä ja muita yrttejä ja rohtoja. Kiitos. Kiitos. Kiitos.